Mun viimeiset pelit NHL 26 HUT Champsissa pelataan nyt. NHL vaikein pelimuoto. Jokaisesta häviöstä tulee rangaistus, mutta tähän asti mun suhtkot huonolla joukkueella on mennyt aika hyvin. 12 voittoa, 2 häviöä, mutta jokaisesta häviöstä tulee rangaistus. Ja kun Champsien edetessä pelit vaan kovenee ja kovenee, nyt pitää näyttää parasta. Fakta on, että pelihyppyä mä ainakaan. Mä teen kaiken, että siihen ei joudu. Pelillisesti ollut loistava vire päällä. Nyt vikat 6 peliä loppuun asti. Let's go. Tän liven yhteistyökumppaneina toimii Ense Esports, Logitech G, joka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä, ja mikki samaa pakettia. On muuten loistava mikki hei kuulokkeisiin. Sitten Red Bull. Siellä se kaappi komeilee. Red Bull antaa siiveet. Mukana myös Power, jonka Scepter-sarjan tietokone mulla on käytössä. Mukana myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Kamo. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneen tarjoukset löydät tuolta deskistä. Morjesta! Mitä chatille kuuluu? Ootteko te valmiita? Nyt pelataan vikat 6 peliä, siis HUT Champsissa. Mä näytän vielä jengi, jos ette ole nähnyt, ei mitään muutoksia eilisestä livestä. Eli mulla oli vaan 5000 kolikkoa, varsinkin mun 3. ja 4. kenttä ei vaan siis pärjää noille 97 plus pelaajille, mitä vastustajilla on. Mutta pitää yrittää peluttaa meidän top 2 kenttiä. Heti kun mä sain oikeasti 2 ekaa kenttää kuntoon, niin peli kyllä tuntuu paljon paremmalta ja tuntuu, että pystyy paremmalla prosentilla vaan klaarannut pelejä itselleen. Mutta eilen oli paljon tiukkoja pelejä, eiköhän tänäänkin niitä tuu. Ja seuraavasta häviöstä, niin Marneri viikon mun TikTok-profiilikuvana, ei kiitos. Ja kaikissa peleissä on kyllä panosta. 4 peliä, jos mä häviin näistä 6, niin Benny hyppy, mä häviin puolet, niin McKinnonin pelipaita. On kovaa rockia. Mun 18-2 olisi mun paras, jos mä voittaisin kaikki, niin olisi mun paras sijoitus HUT Champsissa koko vuonna. Eihän mä oon pelannut, kun onks tää mun 4. kokonainen HUT Champs, joten mä näitä ihan liikaa pelannut. Mutta kuitenkin olisi kiva nyt viimeiseen kertaan. Niin. Ja vähän niinku verrattuna mun edellisiin Champseihin, niin tää on varmaan huonoin joukko verrattuna vastustajiin. Niin olisi kyllä hyvä naulattaa tästä näin. Mutta katsotaan. Joko oot valinnut, minkä kuvan laitat Marnerista? Ei se auta kun voittaa, niin ei siinä mitään. Moro, ekaksi Ekin live ja sitten F1. Ai että Hamilton ekas rivis. Ferrari, jep. Mikä tuo ruutu vasemmassa alakulmassa? Se on chattiruutu aina. Se kestää aina joku pari minuuttia päivittyä, kun live alkaa, että sinne tulee chattiin näkyviin. Noniin, nahkapamppu vastas. Let's go. Me ollaan valmiita. Ollaanko me valmiita, hei? Big Boss need to be Big Boss. Tää päivä eka peli on aina vaarallinen. Ollaanko valmiita päivä eka peli? Ketäs siellä oli vastustaa? Mä katson itse asiassa vastustajan joukkoa yhtään. Conor McDavid on ainakin ykkösen keskellä. Kirmakarhu 84. Noin, sit mennään. Ja Taves. Löydetäänkö saman tien? Eka vaihto, kopitan. Tavesi, ai että kuon kaudista. Ei uppo, viivan kautta. Tavesi, kuonkin. Okaan ykkösen kiekko liikkuu. Onko formissa? Onko Primeki? Hyvä eka vaihto. Nyt mennään alas. Ja tässä on kiire just, kaveri tulee vauhilla. Tossa meillä on ollut isoja ongelma koko Champsissa, kun pakeille ei ehkä ihan riitä jalka noihin parhaimpiin hyökkäjiin, mut. Se on vähän helpottunut, kun sä oot pikkasen parempaa pakkia ja siellä oli Huangin paikka. Hyvä eka vaihto. 3 vetoa. 3 vetoa saman tien. Kamo, mistä tilat normaalisti sun NHL-paitoja? Nyt mä oon tilannut vähän just tilasin 2 Toronton paitaa. Ne pitäis tulla maanantaina. Ai että. Matthews ja Nylander semmosia spessupaitoja. Ne pitäis Niin mä tilasin ihan NHL Shopista. International NHL Shop. Se toimii mun mielestä ihan kivasti. Siellä oli ennen tosi huonot valikoimat, mut nykyään paljon paremmat. Miksi mä miksi mä jauhan täällä paskaa, kun kaveri tulee oikeesti... Oi vitsi. Tää on iso ongelma välillä. Missä on fokus? Puhutaan jostain NHL Shopin pelipaidosta, kun kaveri tulee vastariin. Ei jumalauta. Surkea startti pelillä. Ei se mitään. Mulla on Natchez. Natchez oli eilen aivan niinku kuningas. Eihän Natchezia pystynyt estämään mikään. Nyt vaan sama. Kopita sieltä irtot ja nyt on one-timer ihan auki. Onko Shea Weberin one-timer? Matthews. Siitä vaan alakerran kautta. Oha, Natchez. Ja Weberin one-timer. No mitä ihmettä. Hei, mitä täältä tapahtuu? No ei se nyt voi päästä sieltä. Mulla on one-timer kiinni. Joo, yrittäis näyttää väkisin läpi. Ei onnistu. Ja Natchez on eka tuolla kiekolla. Nyt oikeesti jäi. Joka ikinä äijä nyt! Ei, miten mä en saanut. Perkele!
Eki voiks hävii seuraavat pelit tahalteen, kiitos. En voi. Joo, kiitos paljon donatesta ja supportista. Tsekkaan ihan kohta. Nyt mä luen chattiin kesken, kun kiekko on pelissä, että vihu ihan 2-0 kohta. Vaikka sä näköjään niin toivoisitkin. Noniin, Matthews. Carbonau! Miten sä vedät tolppaan tosta? Ei mitään, me ollaan pelin päällä. Pitää valita kiekko häkki. Jermu, iso kiitos 2 eurosta. Come on. Kumpi voittaa tänään? Hurricanes vai Knights? Kyllä se menee Game 7. Mulla on itellä iso luotta siihen. Ei vitsi kun mä aloitin. No. Jengi huutaa chatissa, että login. Jep. Hyvä on. Noin, ja Hishat toiseen suuntaan. Tarvitaan vaan pelitasoihin. Nice. Lakompa. Huongi. Laidasta mennään. Näin. Ja pakki. Toinen puoli. Että. Miten mulla on kaikkia tuolla ylhäällä? No, ei hätä. Kaveri ei tee. Noin. Hyvä manuaaliveskari sieltä. Kato, mä vielä veskaa IRL:stä, niin osataan tehdä noin läpärit tolle. Ai. No nyt pitää saada puolustuksia vähän formiin. Hyökkäyksessä on ihan hyvä bugi. Ei mihin toi syötä? Mun pitää laittaa tolle Tossa on toi nopeusero. Tiedätkö kun mä kehun sitä mun neitsosia aina? Et kuinka nopea se on. Ja musta tuntuu, että vastustajalla on aina kaikki hyökkää niin kuin neitsosin nopeuksia. Noniin, annettiin 2 maalia vihulle, että ei haittaa. Me ollaan aika monta kertaa tehty tää näissä champsissa. Eilen oli se 1 peli, kun annettiin 3 maalia vihulle eteen ekas erässä. Noniin. Joo, ei tää kyllä helppoa ei tuolla yhdenkään pelin voittoa enää kyllä tässä vaiheessa. Niin hyvä rekordi, että rupeaa vastustajakin olla aika hyvä rekordi. Kiire. Hyvä. Olisiko Neitses? Ei ole läpi, mut Haagelo. Vitsi mä yritän laittaa Neitsesille. Nyt oli vähän hidas iteltä. Yritän laittaa Neitsesille siihen väliin. Ei hätä, Kordi ottaa. No niin, nyt otetaan ykkösketju. Ykkösketju voisi nyt tehdä mulle 1 maalin tähän näin. Saadaan vähän parempaa settiä. No niin, sieltä Thames. Oisko laidasta vaan? Hei, Vihu joutuu rikkoon. No niin. Iso YV tähän. Mulla ei mitään jalkaa Hei, pitäisikö mä otan nyt, mulla ei ole mitään jalkaa YV:llä. Mä teen nyt mielenkiintoisen ratkaisun tähän. Mä otan aika lisä. Mulla ei ole mitään jalkaa kummallakaan YV:llä. Me tarvitaan vähän jalkaa tähän. Menee YV, mutta ihan hukkaisee freesiä pelaajia. On kyllä niin paljon tilaa. Toinen. Ei jumalauta, mitä nämä menetykset on tässä viime? Vaan, ei jätä. Ei mene siitä. No niin, ja sit käännetään. Tän takia mä otin aikalisä, päästään hanalla toiseen suuntaan. Ja takaviista. Haageli, no vois tehdä. Olisiko kilpi ollut jopa? Toi Haageli on kyllä... Mä sanoin eilenkin, se on mun huonoin pelaaja tossa top 6 92 overall. Eilen missäs aika paljon paikkoja, mutta... No niin, siellä takis. Kato nyt, siinä on taas Haageli. Teissä. Lakompe. Tosta vois kyllä vetää. Ei mitään, laittaa myllypyöri ja Kordi. Kordi hau! Taas maalintekoprosentin iso ero. Mulla on 6 vetoa. 6 vetoa 0 maalia, kaveri 3 vetoa 2 maalia. Hyvä save. Sitten tarvitaan vaihto. Meni vähän toi aikalisä nyt hukkaan, kun ei saanut tehtyä. Ei se nyt siihen Weberille. Oisko alakerran kautta. 3. ketju. Carbonau laittoi 1 tolpa. Olisiko nyt Carbonau voitu laittaa kiekko häkki? Weber. Hertel. Ei vitsi, vähän veivataan nyt ittemme pussi. No, ei ollut mikään paras eka erä. Vähän oli maalipaikoissa hakemista. Mutta ei toi nyt muuten. Muuten ihan tommonen perussetti. Ei Vegasin riitä tänä vuonna. Luuletteko? Kyllä mulla olisi vieläkin oikeesti. Siis jos mun pitäisi vieläkin veikata vaikka rahalla, niin mä vieläkin sanoisin, että Vegas voittaa. Se on ehkä oma näkemys tohon sarjaan. Mutta se on 50-50 sarja. Kyllä mä en usko, että Vegas hävii kotona tota. En mitenkään usko. Eiköhän bussi jatkaa ensi pelissä. Niin jatkaa jo, ehdottomasti. Se taitaa olla loukessa Andersen muutenkin. Alright! No niin, toinen erä. Häkkiä tarvitaan.
Ei vitsi, no ei mitään. Vihulla on ollut hyvä AV, nyt pitää olla mullakin. Turha jäähy, hyökkää. Siis tossa keskialueella aloituksen jälkeen. Ei nyt. Myös alas. No. Ja Gordy. Let's go Gordy. Jonathan Tavesille. Taves. Hyvä hak. Kaveris tolas on kyllä hyvä tuo pöntäs. Kyllä me aika... Ei nyt mitään ihan niinku AA-luokan totteja, paitsi se yksi. No oli se yksi Carbona on toi. Nyt oli hieno muu. Ai vitsi, mä vein itteni tossa pakistossa. No, ei mitään. Kaikki luotto vielä. Mä puhuin eilenkin tästä, että Johot ei meinaa niinku yhtään mitään tässä pelissä. Se on sen verran helppo laittaa kiekko pussiin. Vaikka se ei mulla tässä pelissä näyttänytkään siltä. Mutta ei lakonta kerkeä. Noi on kaikista pahimpia kun mä pystyn ottaa mun pakkeja alas noissa aloituksissa. Tosiaan pakeille ei riitä toi jalka, niin mun pitäisi jo aikaisemmin olla liikkumassa sinne lakonta. Takatolppa, hienoa. Mut tässä on just tää. Kyllä mulla on niinku ihan samat tontit kuin Vihulla, mut nyt ei mene kiekko pussiin. Pitää jatkaa samaa vaan. Ai siellä on oma pelaaja. Onks oma pelaaja blokilla? Hyvä puolustus. Oho. Noniin. No, ei hätä. 4-0. Ei, nyt tarvitaan kyllä se Tammisen aikallisen. Odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Olisiko Neitsäs, mun sankari eiliseltä? Neitsäs vois herättää jengiä vähän. Oho. Ja Hanaa tulee Vihu. Mut me ollaan ollaanko me vieläkin joka pelissä näistä Champsista tehty vähintään 4 maalia? Ei, nyt ei kyllä laita kiekkoa häkkiin. Kuka saa se ketsuppipullon meille auki? Olisiko viivaveto vaan? Ja Hagel. Ei saa kiekkoa. Vitsi mä viedään toi. Hei, mitä täällä tapahtui? Mikäs toi oli? Kato, oliko taktinen? Ja Hagel. Ei mitään jalkaa. Natchez. Anna mennä vaan. Ja Hagel. Noniin. Brandon Hagel, 3 maalia tässä joukkueessa. Vitsi, kaveri ei tehnyt kyllä yhtään mistään, mutta nyt laittaa. Come on, tulla. Uskotteko chatti, uskotteko? Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Ei ole ehkä tykin suusta, mutta se oli Hageli, pitää antaa itseluottamusta. Huongi, anna vaan. Jakko häkissä. Ja tolpassa. Noista paikoista pitää tehdä. Vihu on tehnyt joka paikasta, nyt pitää meidänkin ruveta laittaa. Muuten me ei voiteta tätä peliä. Tää on semmonen moniturhautus tässä tilanteessa. Mutta ei oo, NRS ei oo mikään ohi Johossa. Ei se merkkaa mitään. Se oli Taves. Jos kaveri voi tehdä 4 maalia nopeasti, niin voit säkin. Sieltä niin. Ja Huongi. Siellä on one-timer. Just näin. Me ollaan kylmän viileet. Me ollaan rauhallisia. Me ollaan se Kanada Suomeen vastaan olympiasemifinaalissa. 2-0 häviö, ei haittaa. Me tullaan kylmän viileestä. Nyt on vain 4 maalia. Mulla olisi Marner proffakuva sulle. Älkää nyt chatti yhtään. Ei tässä ole mitään hätää tässä pelissä vielä. Koko ajan luodaan paikkoja. Ja Vihu rupee tärisee. Näin, ja mennään. Olisiko J. Weber? J. Weberi. Carbonaro. Mitä keksii Carbonaro? Vasta Carbonara. On siellä kuulemma. Laittaa Matthewsille. Onko Carla? Ja takas tohon noin. Mylly pyörii. J. Weber. Herttä keskelle. Toisaalta on Matthews. Kaveri on jo bussissa. Rupes puolustaa johtoa. Tuo on huono juttu, mitä sä voit tehdä. Liian passiivisesti pelaa Johossa. No. Se on. Keskusta kiinni vaan. Hyvä koppi. Nice. Tää on meidän riistä. Tarvitsisi kyllä vaihtoa nyt. Mulla on pelaajat ihan hapoa. Hieno, sit mennään. Vähän pelaajat hapoa. Ei mitään. Laitetaan neloskenttä. Mun neloskenttä on kyllä ihan jätettä, mutta ne on ainoa, jotka on vihreällä nyt, niin tarvii virtaa sieltä. Ja Weber. Mihin laitetaan?
Shea Weber, toinen puoli. Yes, ja Josille. Ei, siinä oli keskusta auki. Mä saatu pidetty. Laitaan tulee. Mitä mun pelaajat on taas näin ylhäällä? No, ei mitään. Ei mitään. Noniin, kakkosketju. Toi on vähän, mä pelaan tuolla kaikki pelit taktiikalla. Niin, se meinaa että mun pakit on välillä siis ihan liian korkealla. Mä oon tottunut sen koko champs. En mä oo lähtenyt vaihtaa sitä. Hyökkäys on kuitenkin toiminut. Tuntuu, että mä annan vähän ilmaisia tolla kyllä. Noin pakeille ei saisi ikinä menettää kiekkoa tossa noin, kun sit on läpi. Kato, antako YV vielä? Hetkinen. Tää oli muuten hyvä. Kuvio vielä tähän joku aloituskuvio tähän. Joo, alku. Kuka sun lempi pelaa, jos ketään Torontosen saa valita? Kyllä se on Sebbe Aho. Sebbe Aho mun kakkonen muutenkin. Ne oli pitkään Ahonkaan Aho ja Matthews 1A, 1B, mutta sit se kääntyi tossa joku 3 vuotta sitten ihan täysin jotenkin. Matthews. Siellä oli one time. Noniin. Viimeiseen erään, 5-2. Uskooko chatti? Marner odottaa nurkan takana. Ei oota nyt. Hei, mikä Marner? Ei oo tulos Marneriin. Kyllä me kaikki annetaan tähän vikaan erään. Ei kyllä tilastoita. Ei vaikuta kyllä 5-2 peliltä, mutta sitä tää on. Vihu on ollut parempi maalipaikoissa. Mutta ei oo kolmannen eräs enää. Saada kaikki peliin nyt. Mitä mä saan Lakompeen haltuun? Terve. Toi olisi muuten ärsyttänyt sen maaliin. Mä yritin 3 kertaa vaihtaa Lakompeen, niin otti aina väärän pelaajan. Ja Hageli. Ja Brandon Hagel. Miten nyt niinku tämmöisessä pelissä sit Hagel kaikista mun pelaajista nousee esiin? Tää oli tärkeä maali saada tähän YVlle saman tien. Saman tien kiekko häkki. Noniin chatti, noniin. Mennään. Paikkoi tehdä. Paikkoi luoda. Omiin ei saa mennä enää, se on varma. Hyvä erä omiin ja laitetaan kiekko pussiin. En osaa. Syvää vaan. Kopitar. Hieno syö. Ja herran jumalaa. Kun noista pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Siis se on fakta. Ei auta. Erän alkuvaihe on kaikista tärkein. Se määrää usein koko loppuerän tahdin. Joo, nyt varsinkin tässä pelissä, kun ollaan 2 perässä. Mut 2 maalin johto. 2 maalin johtoasemassa tuppaa käymään näin, jos alkaa löysäillä. Ei saa liikaa löysäillä 2 maalin johtoasemassa. Ja vastustajakin tiedosta se. No niin, mennään syvään vaan. Gordie Howe, mitä keksi? Viivan kautta. Ja etuyläkulma. Taputi on. Mulla on taas kaikki täällä ylhäällä. Ei haittaa. Brandon Hagel alakerran. Hagel on ollut kyllä otteluhahmo. Ei tuu sieltä. No niin, ja söikö. Ove. Toinen puoli. Ei vitsi, meni ohi tuo. Passi. Ykkösketju. Analla tulee. Hienoa. Ja ykköskenttä. On muuten Tavesillä hyvä jalka. On hyvä jalka Tavesillä. Se on kiekko maalissa. Hyvä haku. Ja sinne Nasarille ei voi olla totta oikeesti. No nyt käy vähän huonoa säkääkin. 2 aivan vapaata takatolppaa. Kumpikaan mennyt sisään. Hyvä. Ja se on meidän irtopala. Just näin. Taves. Kopitar. Ei meillä ole vaihto kesken. On vähän huono hetki vaihtaa ehkä pelaajilla. Vaaku. Hion myllys nyt. Huangi on kyllä paras pelaaja suojaa tuota kiekkoa. Se on niin hepponen, että lähtee helposti. Oho, lähteekö omiin? Kanalla tulee, just näin. Ei mihinkään. Olisiko kakkosketju? Kakkosketju ja Neitschas. Hana vaan Neitschas. Come on Neitschas. Noni, Neitschas. Meidän eilisen hahmo. Me ollaan maalin päässä enää, hei. Me ollaan maalin päässä. Etkä sä tuu sillä! Me ollaan maalin päässä. Noni. Lisää tulee. Oisko alas? Ei hätä. No, älä nyt pompi. Noni, jes, ja mennään. Ja Neitschasille. Come on, Neitschas. Gordie Howe! Me ollaan 4-0
Me ollaan 4-0 perässä, mutta kun ottaa maltin vaan, ei turhauduta yhtään, niin näin siinä käy. Se peli voi kääntyä ihan yhtä nopeasti, kun saat tappiollakin. Kamo, ja jatkuu. 5-5. Ai että mikä peli, mikä thrilleri heti alkuun. Siellä oli pari kysymystä chatissa, mä huomasin. Mä otan nyt täysfokuksen tähän loppumatsiin. Mä luen niitä sitten myöhemmin. Herttä. Vitsi meni just yli. Mitä keksii Herttä? Laittaako viiva? Romaniosi. Herttelille. Etuyläse. Ei uppo. Ja Herttel. Herttel, tai jos sekin jatko sinne Herttel. Noniin, sit vaan omi. Vihu aivan hädässä. Vihu aivan hädässä. Antaa jatkuvalla syötellä mulle kiekko. Hyvä koppi. Noniin, tarvitaan munkin meskat savea. Ei oo Sögaard montaa ottanut tähän peliin. Ykkösketju. Näin. Josko Heivsille. Mennään alakerran kautta. Nasan. Hanaa vaan Nasan. Nyt isketään kyllä. Isketään aika tiiviiseen. Hyvä haku. Ja Clark. Viivan kautta. Siellä on Jonathan Taves. Myllypyöri. Kopitar. Ansei Kopitar. Aivan keskellä vapaana. Mistä se löytyy? Mistä se löytyy? Ja Kopitar. Nyt pomppii kyllä kiekko kuin mikäkin hullu. Alakerran kautta. Jonathan Taves. Noin, hyvä lakon B. Hienoa. Okei, kakkosketju. Me tarvitaan Neitsos kentälle. Neitsos ratkaisee meille tämän peli. Uskokaa tai jälkeen. Siellä se on. Martin Neitsos. Neitsos kääntyy. Mitä keksi? Neitsos. Huangille. Huangi. Ai että oli hyvä haku. Oliko Kopitar? Kuka se oli? Huangi. Siellä on one-timer lakombe. Ei uppo. Fischer. Nyt mulla on neloskenttä kentällä. Ei haittaa. Nelonen ratkaise. Sinne niin, pakki. Haageli. Kattokaa nyt kuinka hädässä se vihu on. Joutuu puolustaa keskeltä. Veskalla ei oo energiaa. Ei mene sisään. Niko Hischer ehkä vähän väärä äijä tohon. Hieno, ja Huangi. Hanaa vaan Huangi. Hanaa vaan. 12 sekuntia. Neitsos! Miten ei tee? Hyvä. Ja Martin Neitsos! Tullaan 0-4! Come on! No niin, jos ei anneta siimaa noille vihuille enää jatkos tohon eka erään. Ai että! Mä sanoin, että Neitsos ratkaisee tän peli. Huhhuh. Nyt tarvitaan mertsiä. Sytyttäkää! Ai. Vitsi kun pitää tehdä vaikeaksi itelle nää pelit. Siis ei oo todellista oikeesti. 6-5. Terve Mika comeback. Jos pystyis aina pelaamaan niinku kolmannen erään. Se oli iso nollas. Mut toi oli kyllä, siis toi oli oppikirja, että ei turhauduttu. Tossa vois helposti ruveta iniseen ja viskoo ohjaamia seinään, kun peli oli 4-0. Jaksattiin pelaa loppuun asti. 3 sekuntia aikaa. Noniin, nyt mä lupeen nyt mä luen vähän chatteja, sori. Ehkä kesätreenille siitä. Sun ei pitäisi olla hutissa vaan kesätreeneissä. Mitä? Hei! Kyllä mä koko aika teen kesät. Et sä pitää kehon kehon ottaa iisisti. Tänäkin perjantai-iltana niin vedin salia eikä mitään niinku teeksä ryypiskellyt tuolla. Perkele. Täällä niinku kyseenalaistetaan työmoraalia. Käsittämätöntä. Tänään illallakin menossa tänään. 18.2 Dream, jep. Oi vitsi, mikä comeback. Oli kyllä sairas. Isojen pelejä Haagel. Nyt oli kyllä Haagel iso, jep. Vihdoin sä keskityt. Kyllä tuossa oli, siis tuohon alkuun, yleensä toi eka erä on semmonen, että siinä ei jotenkin. Ja siihen pitää saada paremmin jotenkin fokusta. Mut hei, oikeesti viime pelissä mä vaihoin täyskarvauksen tossa, kun mä olin 2 perässä, niin tuntui niinku ihan käsittämättömän hyvältä. Niin mä mietin, että pitäisikö mun laittaa nyt sama. Kokeilla samaa sitten ensi pelin alusta. Että pelataan heti niinku agresti. Iso. Noniin, hei 13-2. Meillä on 5 peliä jäljellä enää. Come on. Mä oon aina sanonut, että se 15 peliä on mun mielestä semmonen niinku hyvän pelaajan merkki. Että siihen voi aina niinku olla tietyllä tavalla tyytyväinen. Ja me ollaan nyt jo 2 päässä.
Se 18-2 olisi hieno. Siis 5 ottelun voittoputki, niin mun ei tarvitsisi katsoa Marneria mun TikTokissa. Se olisi kyllä ihan kiva. Kuka sun inhokkipelaaja NRS, jos Marneria ei lasketa? No sä veit mun vastauksen. Mä haluaisin sanoa Brad Marchand. Se on tosi ärsyttävä playoff-sarjoissa, mutta sit samaan aikaan mä arvostankin sitä tietyllä tapaa. Ei mulla oo, siis lätkäs on vaikea niinku oikein vihata, ei oo persoonia, ei oo kukaan niinku sanoisi jotain, tiiäksä. Kaikki sanoo ne samat niinku medialle. Ehkä McKinnon on viime aikoina. Mä tykkäsin McKinnonista jotenkin aikaisemmin, mutta jotenkin toi kermaperunapelleily ja jotenkin toi, että ei niinku, ei jotenkin, tiiäksä, lähe. Siinä on syy, miksi McKinnon on tuolla McKinnon pelipaita jaossa tuolla 5 säviin. Mä vähän kaduttaa, että mä ostin sen paidan. Ehkä ne olympialaisetkin on vähän. Ei musta silleen edes tunnu, että se teki mitään väärää niissä, mutta silti jotenkin. Kuka voittaa MM-kisat sun mielestä? Portugali. Syy! Vaihda toi viisikon muodostelma niin, että sulla on koko ajan siellä 1 pakki enemmän alhaalla. Siis se ainoa, mitä mä voin muuttaa sen oikeastaan, ei se trapilläkään toimi. Ainoa, mitä mä voin muuttaa sen on se, että mulla ei olisi kaikki peliin. Koska kun sulla on kaikki peliin, niin sun paketkin nousee, niin kun sä olisit häviöllä koko aika. Ja sen takia mulla tulee noita läpäreitä omiin. Mut sit toisaalta, kun mä oon tehnyt niin törkeästi maaleja koko champsit, ja tää on toiminut, niin en mä halua vaihtaa sitä. Ja tää on yleisöllinen viihde, pelaat tämmösiä 6-5 pelejä. Hesse Gamer, noniin, nyt on vähän... Vihu saa pelaa. Let's go. Ei mitään, nyt fokus teeksä alusta asti, en yhtään mitään neppailuja. Ei että kun olisi ollut näpistä. Noniin, sit vaan alakerran kautta. Mulla on se täyspaine, pitää muistaa se, mutta ehkä se on ihan hyvä. Olla vähän aggressiivisempi. Ei anta vihuille mitään ylimääräistä. Tää on semmonen äijä, joka osaa tehdä noin kaikki tolppamaalit. Se pitää muistaa. Hyvä. Joo, selkeästi tuli vähän taitavampi kaveri nyt vastaan. Ei mitään, me hoidetaan tää. Kukaan ei pysynyt puolustuksen perässä. Tai puolustuksen perässä on pysynyt aika moni. Hyökkäyksen perässä. Mikä yritys, terve. Se olisi muuten ollut aika vikainen. Vikainen pönttä. Ja nyt tuli kaveri vastaan, joka selkeästi pelannut vähän enemmänkin huttia. Noin, 3. ketju. Ja sinne. Carbo now. Oho, tulee ihan täysiä päälle. Terve. Onko lähtenyt ylivielisesti? Luulee, että Eki on niinku ilmanen. Ei haittaa. Hyvä puolustus. Ja lakomme siitä. Sitten mennään. Herttä. Lätty sinne. Ai että siitä olisi muuten rystytä voinut tehdä. Mä yritin takikselle vielä, mutta oli ehkä vähän huono. Joo, tässä pelissä tuntuu, että pitää varmaan puolustaa aika paljon. No niin, 2. ketju. Olisiko Natchez? Ai vitsi. Vähän jäädy. No ei mitään, Natchez on omissa. Vau, ei Messia ja Natchez. Let's go. Anaa vaan Natchez, anaa vaan. Weberille. Ja sieltä Kordi laittaa Hagelille. Kamo Hagel. Sama viimeistelyprosentti kuin viime pelissä. Viime peli oli ylivoimaisesti paras Hagelilta. Nyt lisää. Mä samalla haluan, että voitat ja samalla, että häviät. Oi. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Jengi haluu sen McKinnonin pelipaidan. Tässä alas. Ei vitsi toi tuli. Noniin, jakko liikkeen. Miten toi menee? Miten toi menee toi? Hyvä on. Ja keskusta kiinni. No nyt pitää olla ihan eri fokus kyllä tässä puolustamisessa. Miten puolustaa vihutan toi keskialue? Tosta on jotenkin tosi vähän tilaa ollut. Ei tuu, ei pääse. Ei pääse, just näin. Ei haittaa. Ei haittaa, vähän on hätä, mutta... Hyvä. Noniin, 4. ketju. Olisiko ruutu keskellä? Kamo, Tuomo ruutu. Ollut aika näkymätön. Ja Jose. Mitä keksii Roman Jose? No, otetaan mekin vähän peliä haltuun, ei koko ajan puolusteta vaan. Just näin. Eka maali on tärkeä tässä pelissä. Lähdetään sinne. Larkki. Ja siellä on one-timer Tuomo ruutu hyvällä haulla. 4. kentät loistava vaihto. 4. kenttä ei sit pysy näitten perässä. Jes, keskusta tiiviä. Hyvä on. Hienoa. Ja mennä. Weber.
Ruutu. Millä maltilla Tuomo Ruutu? Laittaa ränni. Laittaa takaisin. Alton Matthews. Ja siellä on Shea Weber ampuu sieltä viivasta. Ai että kun oli hienosti pelattu. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Ai että, Shea Weber lähtee tykin suusta. Nyt oli hyvin pelattu maltilla. Otetaan se toinen aalto. Mun pitää käyttää tätä viivaa enemmän. Se oli iso kuuti. Alton Matthews siirtyy toiseksi mun syöttöpörssissä. Terve. Äijä puolustanut loistava. Joo, nyt oli hyvä alku puolustuksessa. Onko täyspaine jopa parempi kuin trappi? Laitetaan vähän painetta. Noin, ja Natchez. Ja siellä on Gordie Howe, nopea veto, kiekko on uunissa. Rupee OG vähän suorittaa. No niin, Kabo, lisää vaan, rupee tulee hyvä fiilis. Gordie Howe, kiekko ylähyllylle. Kaunista. Milloin F1? Tota kyllä moni kysyy. Ei voi lupaa mitään. Tulee, jos tulee. Kun tulee, ehkä, maybe kesän aikana. Noniin, Lacombe. Huonkin. Olisiko 3-0 kohta? Mihu ei ihan oottanut tänne starttia. Sitten meillä. Vaan Carbonao. Hyi, laittaa ohi. Oisko viivakuti? Onko viivakuti? Rystyllä. Häkis. Ja Matthews. Viivo. Nyt Omi. Hyvä. Ja Carbonao. Mikä puolust? Älä viitti. Hyvä Sögaard isolla kopilla. Ei vittu. Nyt ei yhtään nyt kävi tuuri. Ei saa antaa yhtään tommosta vastusta, että mä heitän sille ilmaisen. Ei oo varaa siihen. Ei oo varaa. Mutta ei me tiedetä. Mä oon koko ajan sanonut, että Joholle ei tee yhtään mitään. Siis ihan oikeasti tässä pelissä Joholle ei tee mitään, kun toi maalinteko hyökkäys on sen verran. Niin paljon monta tapaa tehdä maaleja. Oletko saanut ne sinun kuston maalivahdin kamat? Ei oo tullut vielä. Ne lähti... Ne lähti viime viikon tiistaina toimitukseen. Eli ne pitäisi niinku olla kyllä ihan... Ensi viikolla ne kyllä pitäisi sit tulla jo. Ellei rahti on jossain. Mä en oo itse asiassa varma, mistä päin ne tulee edes. Noni! Let's go. Joo, tuli valokuitu, mut se ei... Mulla on silti suht huono yhteys. Tai semmonen 20 pätkivä. Mä en saa sitä suoraan vedettyä tähän pleikkariin. Se tulee joku 5G-moduulin kautta. Tosi verran kaukana se. Sitten se netti vedetään. Ja takis! Ei voi olla totta! Ihan auki. Eipä. Joo, meillä on maali edusta. Nyt ei päästetä millään veiveillä sieltä. Ja mennä. Nasar. Hieno. Ja Taves. Nasar. Ja Taves. Ei vitsi siitä välistä, kun olisi saanut. Tosta olisi pitäisi saada kyllä vähintään laukaus aikaiseksi. Ei mihinkään. Ja Sögaard. Sögaard on ollut kyllä luotto tuolla pöntössä. Siis aivan uskomaton. Ja Nasar. Mitä keksii? Laittaa läty. Ja Lacombe. Siitä pystyy. Lacombe. Nasar. Voita se kiekko. Ei voita Nasar. Okei, nyt on vaihto kesken. Ei haittaa. Ja Sögaard. Hyvin koppe. Me tarvitaan tätä veskaria. Oisko Natchez laidasta? Ja no ei voi olla. Nyt on kyllä niin pienestä kiinni molemmilla maalit koko aika. Mitä viihdettä. Ja Weberi. Tuntuu, että molemmat saa maalipaikka, tulee alueelle. Ja no. No ei voi olla totta. Mihin toi jäi? Noniin, sitten. Kolmosketju. Ja Matthews. Carbonao, mitä keksi? Olisiko viiva? No ethän sä nyt voi menettää tosta. Herra jumala. Pikku mumppi selästä. Ei mitään. Ja omista. Noin, nelosketju. Eikö tää ollut Sopulin pari siinä 2v2 turnauksessa? Eikö se ollut? Okei, mitäs nyt tapahtuu? Aikamoinen yritys. Olisiko Tuomo Ruutu? Eikö Clarkki nostaa? Etuyläse. Ei ollut Patrick Laine. Pate Laine olisi tehnyt tosta. Nyt mä daivon. Okei, meni oman veskan päälle.
Se oli vaan huono. Mut nyt tää peli on tämmöstä, molemmat saa paikkoja koko aika. Tää on ihan siitä kiinni, kumpi tekee nyt paremmin. Kumpi upottaa paremmin sen kiekon pussiin tästä paikoista. No tässä monta chanceita 3-0. Noista vaan pitäis pystyä rankaseen. Teneetsäs. Vitsi kun... Toi on pahoin, noi viiva menee. Näettekö te kuinka ylös mun pakit nousee tossa? Hieno. Hyvä Gordy. Siellä olisi Hagel. Ei laiteta. Mennään suoraan. Gordilla on hyvä jalka. Väyry ja Hagel. Mitä keksii? Oisko se maalin takaa? Gordy! Kopitar unohtu sinne. Hieno. Ei voi tulla. Hyvä on. Tiivis paketti. Tiivis. Älä päästä. Hyvä on. Mä just sanoin F1, älkää odotelko sitä. Tulee jos tulee. Mä oon lätkä kautta NR-striimaaja kuitenkin loppujen lopuksi. Se on semmoista vähän niinku vapaa-ajan viihdettä, jos mä haluan niitä tehdä niitä muitakin. Tästä tohon noin. Et heips. Nasa. Kopitaan. Mitäs tähän? Ja sinne. Nasarille. Hieno hakkuu, vitsi. Vähän söi Nasaria sinne taakse. Hieno Weber. Hyvä. Toi oli maalin pelastava blokki toi Weberin katko. Vaikka se sai sen sinne takikselle, mutta se hidastui se syöttö sen verran. No ei voi olla totta. Nyt laitetaan huonolla prosentilla kiekkoa uuniin. Perää ei oo paljon jäljellä. Weber ottaa tää. Just näin. Vitsi toi Weber on ihana. Hyvä puolustus. Nyt on ollut loistava puolustus. Ja aika vähämaalinen matsi verrattuna niinku maalipaikkoihin. No niin, nyt Akseli lähtee. Jos sä kysyt saman kysymyksen oikeesti niinku 10 kertaa, niin mä en kattele tämmöstä. Sä lähdet 10 minuutiksi nyt miettiin. Niin time-outille. Menetkö seuraava All-Star-peli? Jos kutsu tulee. Milloin karaokea bubis? Jos te näette mut jossain illanvietossa, niin mahdollisuus, että mä oon illan aikana tulla olemaan tai ollaan ollut karaokea on erittäin suuri. se on ihan huikeet viihde. Vaikka mä paska siinä onkin. Hyvin kestää puolustus. Jep. Mut tarvitaan seuraava maali. Joka keskiviikko tulee franchise. Noniin. En ole lomalla tai jotain muuta sillä. Let's go. Mutta ensi viikon keskiviikko tulee. Ja no, hyvä puolustus, herra jumala. Ja Kopitar. Nasar. Kopitarilla. Siellä oli Heilsi. Maalin johto. Näin, ja Heilsi. Huangi, hanaa vaan Huangi. Huangilla on hyvä jalka. Eikö pääse? Nasari. Häkissä. Siellä on oma pelaaja edessä. Älä viitti. Onko vähän kiire? Lakonpelon jalka. Vitsi mä annoin sen viedä. Toi oli ihan mun piikki. Mä sain sen Lakonpi vielä alas, mutta mä en saanut. Pelattuu McAvoy pois. Ai että. Ja 2-2. On hikistä. Alas vaan. Ei vitsi, ei noita. Vitsi mä vihaan noita maaleja. Noniin, sit mennään. Ja pakki nostaa. Viivan kautta. Oisko Martin Neitsasin one-timer? Menisikö se häkkiin? Se vois kyllä mennä. Ja Hagel. Mitä tää Hagel on vetänyt tänään? No ei näköjään. Jos sä tohon menetät kiekon, niin ei se näköjään kauhean hyvä aamupala on vetänyt. Aika pienellä kontaktilla lähti. Noniin, ei mitään. Sitten oisko kolmas ketju? Tää on kyllä huono näissä tiukoissa peleissä, kun mun on pakko laittaa 3 tai 4 taas kiinni. Se on niin iso tasoero, mutta ei mitään. Täällä on Auston Matthews kuitenkin. Ihan sama Mika overalla Auston Matthews. Homma toimii. Vai mitä? Sinne alakerran kautta. Carbona on vähän pomppii nyt. Oho! Mitäs nyt tapahtuu? Herttä, viivan kautta.
Hieno syöttö, älä tuomari nyt tuu sieltä. Hei, tuomari. Täällä on erotuomari tarkkailija. Kiekko sinne. No eihän se Rinne nyt olisi ikinä saanut sitä kiinni. Ei jumalauta. No niin. Ja raitapaita. Nyt mulla on neloskentällä vaihto. Okei, tää on vähän. Nyt on vähän paskainen tilanne kyllä. Pitäis saada neloskenttää. Se on vaan niinku pelas 4,5 pelaajalla, kun mulla on neloskenttä kentällä. Ei se mitään. Tästä on noin. Hieno. Kato. Eikä oo Tuomo Ruutu. No niin, ja mä menetin sen. Oli hyvä puolustus. Mut riski. Oli kyllä tosi riski. Noin. Jes, mä vahin 3 saman tien. Kaikki kentät hapoilla. Nyt 1 ja 2 pitäis kerää se energia, niin mä saan niitä kentää. Ja karvoin nää on. Mitä keksi? No ei voi olla totta, kun on pienestä kiinni. Ja mä menetän sen viivassa. Nyt menee kyllä omiin virheisiin. Oikeassa toinen maali vaan ja itteni viivan päällä ja nyt mä menetän viivassa kiekko. Ei saatana. No, ei mitään. Vielä tullaan. Jos äsken tultiin 4 maalin takaa, niin tää maali nyt ei pitäisi olla mitään. Ja kopita. Lakombe. Anna mennä Lakombe. Viivaava. Ja sieltä Huangi. Ollut vihreä. Hyvä niitä. Noniin, kakkosketju. Neitsos. Come on Neitsos. Tuu ratkaise meille tää. Analla vaan. Ja älä viitti! Come on! Huhhuh! 2 tolppaa, ei jumalauta. Oi herra jumala. Martin Neitsos. Siitä kun en olis tehnyt. Tyhjä maali. Meni vielä jonkun kullin kautta oikeasti. Huhhuh. Noniin. 3-3. Ja kakkosketju jatka. Hikistä on. Oi vitsi poistaa. Ei vitsi toi oikeesti noi etukulmajutut mua kuumottaa noin, kun mä en tiedä oikein, mistä ne täsmälleen menee sisään. Mä vaan tiedän, että noilla voi tehdä maaleja. No niin, nyt on hyvän näköinen. Sinne Kopitarin ja maalin takaa. Heissi, Kopitar. Hanse. Hienoa, vihu tärise, noniin. Ja pitkä. Vitsi mun pitää laittaa toi 3. ketju. No, ei auta. Nyt pitää, vitsi. Olis 1 hyvä ketju enemmän. Mä saan hyvän paineen 1 ja 2 ja sit tulee nää ripulikasat kentällä. Vitsi mä nostin mailaa. Mitä ei nostanut mailaa? Ei mitään, Lakombe pitää. Se Huangi. Oisko one timer? Siitä ois kyllä voinut vaan rohkeasti vetää. Huangi. Ai että mikä hikinen matsi. Maalin taakse, Auston Matthews. Pihu ei tuu enää täysiä päälle. Tarvitaan one-timeri tonne viivaan, pieni uhka. Nyt meillä ei ole mikään kiire. Älä viitti! Lakombe, Huangi. Täyspaine kohta päällä. Onko Auston Matthewsin viiva one-timeri? Vihu on aivan, siis vastustajan maalivahti on aivan hapoilla. Ei jumalauta, mä otan jäähyn hyökkäyspäässä. Eiks mä nyt parempaa paikkaa saanut tohon? Mä ajattelin, että siellä olisi tiiäksä, vihreä one-timeri Matthewsille, ei se saanut sit. Ei mitään. Neitsos käy ratkaisee, että... Ei voi! Mitä? Ui vittu, mä kaaduin. Mitä helvettiä? Kaaduin tuolilta. Ei voi olla totta. Miten toi ei mennyt? Mitä ihmettä? Huhhuh. Nyt mun lähti äänet ja kaikki.
Siis ihan oikeesti, miten toi ei mennyt sisään? Mitä helvettiä? Huhhuh. Oi vitsi, pitää vähän venytellä. Toi tuttu vähän polveen ikävästi. Oh. Injuri, ensi kauden. Tohon se meni, tiiäks. Jengi laitaa sopparin niitä, tiiäks, ammattiurheilijoille, että sä et saa, tiiäks, et sä tyyli lasketella tai jotain, ettei me paikat rikki, niin mulle laitetaan, että mä en saa pelaa huttia. Miten toi ei mennyt sisään? Siis ihan oikeesti. Ei voi olla totta. Ihan käsittämätön matsi ollut. No ethän sä tuu sillä rällällä. Ai että, siitä vielä ne itsesi pikku spinorama rysty. Mikä häkki olis ollut? Oh. No, ei mitään. AV on YV. Nyt pitää kestää tää. Meillä on 10 vetoa enemmän kuin vihulla. Me ollaan kyllä pelattu hyvin tää peli. Vasen. Jakko pois nyt. Ja noni, kakkosketju. Hyvä. Ei vittu! Nyt on hiljasta. Neitsos! Malttimo. Maltilla hommat ratkaista. Noniin. Me tarvitaan kyllä pakkien vaihto. Weber, syvää vaan. Ja Neitsosille. Peli haltu. Ei anneta turhaa kiekkoa vihulle. Mä otan nyt kylmä viilesti omista. Mä tarvin pressiä jalka. Noniin, sit mennään. Noniin, sieltä niin. Matthews! Tee! Ei oo mikään Four Nations-finaali. Nyt laitetaan jatkoilla kiekko häkkiin, hei. Ei helvetti. Tää on ihan käsittämätön. Sori, mä en pysty puhumaan nyt. Mä en oikeesti pysty puhumaan nyt. No ihan väärä osoite. Mun tää Matthew Knighton laittaa keskelle, niin tää mun peli hakee jotain takapolppaa. Alakerran kautta. Kakkoskeet. No niin, Neitses tulee ratkaisemaan tämän pelin. Olisiko sinne? Hagel. Keskeltä. Mitch Marnerin profiilikuva pelissä. Viivan kautta. No en mä menetä siinä! Kerkeeks mä tähän? Huh! Älä... Ei voi olla totta. Siis ei voi olla totta. Ei tää hieno peli ratkee tohon. Ei vittu. Oi jumalauta. Tän takia monirikko-ohjaamet vuosittain tähän peliin. Oli hieno matsi. Koin kyllä, että olisi jostain paikasta voinut kiekkokin mennä sisään. Siis. Täällä on leijuvia patioita. En mä jaksaa. Ei tosta edes kauhean paha mieli voi tulla. Mun mielestä oli ihan hyvä matsi kyllä iteltäkin. Ai että. GG oli hyvä. No niin, mä laitan. Jos haluatte mennä katsoa TikTokia, niin mä laitan nyt bannerin sinne. Ei voi olla todellista. Oi saakeli. Toi sattuu. Minkä pelin jälkeen? Noniin, onko siellä nyt? Oi. Siellä on Marner nyt. Hyi helvetti.
Leijuva patia jatkoajalla. Playoff Matthews ei laita OT:lla tyhjää one-timeria sisään ja Pekka Rinne ottaa pikku daiveja siellä. Käykää kattoo, kuin karmeen näköinen toi on. Siis hyvin saakeli. Ei tää voi päättyä näin. Tää oli yksi pahimmista sydänsuruista, mitä on hutin parista ollut. Mä näytän teille. Ei oo päivittynyt vielä mobiiliin. Ei. Toi on ihan hirveä. Näkyykö toi jotenkin valoja liikaa? Ei toi näy yhtään paremmin. No joo. Siellä se on. Ai voi olla totta. Siis vitsi millä häviöllä. No niin, ei mitään. Lähdetään kohti uusia pettymyksiä. Vitsi mikä sydänsuru. Siellä se on. Se on hirveä kuva. Hyi. Tästäkö se Se on niin oikeesti, että tosta alamäki alkaa. Siis, oi. En todellakaan laita Instagramiin. Se oli toi TikTokin juttu. Jos toi olisi ollut IG-profiilikuva, niin tuohon olisi tarvinnut joku 10 tappioon. TikTokkiin se nyt menee viikoksi. No niin, nyt fokus. Onks liikaa tunnelataustanut viime pelistä? Pitää pysyä fokuksella tää homma nyt. Kamo. Ei saa mennä yli nyt. Fokus heti seuraava peli. Voi helvetti. Ihan käsittämätön. No niin, onks Beni hyppynyt? Onks se niinku seuraavaksi tossa noin? Mitä 3? Ai helvetti. Nyt on kyllä täydellinen aika tulla haastaa pois voito haluu. Nyt pitää pitää saada toi viime peli pois mielestä. Tää on näistä Champsissa oikeesti 20 peliä, niin pitää vaan 0. Pitää syödä se paska ja mennä eteenpäin. Eteen. Joo, just. Just joo. No niin, maltti taas. Musta tuntuu, että enemmän näissä peleissä kuka on johtanut 2, niin on hävinnyt nämä matsit kuin voittanut. Mikä? Seuraava oli 20 kanavan jäsenyyttä. Se rupee olemaan jo aika iso. Noniin, ja Hischer, älä siis... Et sä laita ohi tosta. Tää kyllä jengi tulee haastaa. Noniin, fokus vaan. Noniin, nyt pitää saada tää henkinen puoli kuntoon. Toi niin vaikea, tiiäks, jengi ottaa tuolta, tiiäks, milloin mun peilin loppuu, tulee haastaa. Meillä on ollut koko päivän, vetänyt jotain protskujuomia, nyt se hekki tulee sieltä. Miten mennään pelistä peliin hirveellä huuru. Noniin, come on. Ei haittaa, me tullaan. Ja Ansei kopita. Hyvä haku. Jakko liikkeelle vaan, siihen kopitarille. Onko häkissä? Vähän huono nyt. Alakerta. Ei mitään, ei haittaa. Ja oisko Neitseselle? Tää on jopa jotenkin tutumpi fiilis antaa vihulle 2 eteen. Monesta pelistä näissä Champsissa mä oon tullut 2 maalin takaa. Siis oikeasti varmaan 5. Onko? Siis oikeesti tuntuu ainakin siltä, että niitä on ollut tosi paljon. Nyt pitää tässä sama. Ei ota mitään ennen tehnyt. Jokainen peli erikseen. Hyvä flow tässäkin on kyllä hyökkäyksi. Pitää vain paikoista saada Jakko pussiin. Ja nyt ei kyllä päässyt paikoillekaan. Vihu puolustaa jo kivasti. Ja Neitses. Hyvä haku. Mitä keksii Martin Neitses? Tuleeko keskelle? Sinne lakon päälle. Sekaveto oli kyllä ihmeellinen. Onko se vaan se nopea veto X-Factor, että se on niin hullu, että Caulfieldkin laittaa viivasta vaan. Niin kuin sillä.
Sillä laakilla. Mulla ei mitään jalkaa mun pakeilla. Etteeni kaveri tekee. Kohta 20 jäsenyyttä, jep. No hei. Nyt maltti. Päivän eka peli, 4-0 nousti. Nyt on 3-0 vasta. Ei mitään hätää, nyt maltti. Jäsenyydet lähestyy. Ei vitsi, jos mä hyppäisin Beni-hypyn, niin mä tuun muistelemaan oikeastaan äskeistä peliä kyllä pitkään. Mut nyt asenne tähän peliin, vielä on pelejä jäljellä. Tätäkään on hävitty vielä. Päin vastaan. Me ollaan just siinä asemissa, missä me halutaan olla. 3 maalia vihulle eteen, just näin. Neitsas, anaa vaan. Kutiin vaan, hyvä. No ei, mitä ihmettä. Omiin. Hieno, Huangi. Mitä sä kärkeet tohon? Ei hätä. Ja Gordi. Anaa vaan. Ei oo jalkaa kyllä nyt. Laitas ykköskättä takas. Huangi. Tarvitaanko loose coachi? Peli alut on ollut sen verran katastrofaalinen. Noniin, ja sitten syvä. Kato, nyt se laittaa sit. Viime pelissä et laittanut tosta. No ei mitään, kiekko häkis. Lisää tulee, Ansei Kopitar. En ole vastata joukkoissa mitään fiilistä puolet ikoneen. Niin, no riippuu. Joillekin niissä voi olla fiilistä. Parkkalilla oli hyvä joskus videossa, että jos sä pelaat niin legendoille, niin mä tuun sun ovelle tai mitä se sanoo. Oi. Ei voi syyttää. Olis itelläkin, jos olis kolikoita. Ai että. Jes, noniin. Tää oli tämmönen kotonen eka erä, 2 perässä. Äsken johdettiin 2, niin hävittiin. Tää on siis... Onko jopa taktista oikeesti mennään näin ekaserässä tappiolla? No, lisää byyriä vaan. Ei mä en saa pakkia haltuun. Ei. Nyt ei saanut tarpeeksi tuon keskelle vedetty. Ui vitsi, oli hyvä syöttö. En muuten odottanut yhtään, että osaa laittaa tuohon. Keskusta kiinni. No ei, nyt menee kyllä joka veto sisään. Ai. Kova on maalintekoprosentti. Team of the season Kucherova. Otas. Ui vitsi, ei laita tohonkaan. Mä otin jo aikalisän, ei voi ottaa toista. Hienoa. Eikö saa kiekkoa? Vau. No. Jäsenyydet tulee. Eikä tuu. Höpö. Ihan hallus tää peli vielä. Olisiko työntä? Alas? Työntä? Ei. Lämärillä. Terve. Mennäänkö toikin sisään? Pakki. Gordi. Anna vaan. Tää meidän. Ykkösketju. Eikki tulee kärsiä. Missä on luotto, hei? Missä on luotto? Full trust vielä. Toi vihu on pelannut hyvin. Me saadaan niitä paikkaa. Paikoista ei tuu jämä kiinni. Pitää vaan tehdä. Näin, just näin. Jakko häkki. Ei se sen kummempaa. Ansei Kopitar. Ollut hyvä nää koko champsit. Joukkojen ykköspistemies. Mut kyllä Kopitarin pisteet laskee siitä viime pelin lopusta.
No niin, Söka otti yhden kiinni. Let's go. Pääsee kyllä hyville tonteillekin, vihu ei voi veskaa liikaa syyttä. Ja syvä. Mitä suuresta. Ei, miten ei Kopitar mennyt sinne? Mitä ihmettä? Ja Nasar. Olisiko syvää vaan? Hyvän kautta. Okei, nyt oli huono puski. Ei mitään kun pomppii tohon. Ui vitsi, nyt mä otin riskipaineen, mutta älä nyt pompi. Ei tuu. Hyvä osa, hyvä se, ihana. Nyt tarvitaan vaihto. Otetaan kakkosketju. Ja Neitsas. Pääsee ihan riitä Neitsasin jalka. Sinne naiselle. Hyvä on. Ja alas. Vedetään vaan. Nyt vois vetää. Ohjuri. Ei oo ketään ohjurilla. Hei. Miehet maalille perkele. Ihan kautta. Tiukka puolustus viholla. Mennään syvä. Roman Jose. Ja se Hove ei liiku sinne. Mulla se maalin takaa taku just sen takia, että pystyisin peluttaa tuolta. Hyvä. Nyt teki kaverivirhe. Sai pelastettu. Neitsis. Herran jumala, mitä miekkailu. Is this NHL or ping pong? Let's go. Kolmas ketju. Hyvä on. Ja mennä. Onko siellä carbonara? Pasta carbonara. Alakerran kautta. Hyvä on. Ja siihen väliin carbonara. Siitä vois vetää. Ja takatolppa. Hieno peli. Ei uppi. Paikkoja saadaan boys. Paikkoja saadaan. Meillä on enemmän kiekkokontrollia. Nyt viho on ollut vaarallinen näistä vastareista. Tiukka D vaan. Just näin, tiukka paketti, tiivis paketti. Me päästä sieltä nollakuva VV:lle. Päästin kävelemään. Ei kyllä puolustus ei tarpeeksi hyvän levelillä. Maali hinta on halpa. Ei oo Neitsasit kuulunut. Ei oo tänään Neitsas kyllä samalla prosentilla painanut jo. Nyt tarvis neloskentältä maalin tähän erän loppuun. Mielenkiintoista katsoa kyllä Champsin jälkeen mun maali keskiarvot ja se kuinka paljon päästäni. No, mun piti laittaa siihen ruudulle. No niin, ja sit ollaan omissa sen takia, kun syötetään väärälle äijälle. Hyvä koppi. Nyt se toi ärsyttävää oikeesti. Pikku passi ruudulle ja sitten givan goal pakikselle ja ei. Hyvä koppi. No niin, 3 maalia tarvitaan vika. Vikaan erään. Äijä kuka löi sua vs kui sulla on TikTok-profiilikuvana Toronton paras pelaaja 2015-2025. Kolmanneksi paras. Noniin, viimeinen erä. Kaikki peli, kaikki pöydällä. Bring something to the table. Bring something on the table! Mennään. Isolla hanalla. Tarvitaan seuraava maali. 4 maalin takaa 3. erässä. Siitä ei ehkä voi nousta, mutta jos me tehdään seuraava maali, niin sitten ollaan hyvissä. Ei riitä Nasarilla. Ei riittänyt Nasarilla jalka Bouchardin ohi. Joudutaan rikkomaan. Ai että. Ajattelin, että Nasar pääsee sit painaa. Siellä oli takis jo auki, mutta ei ollut ihan... Bouchardilla oli vähän enemmän jalkaa kuin mun kuvittelin. Ei mene. Hienoa, valakompe. Mut hei, AV on paras YV. AV pystyy kyllä tekemään tässä pelissä. Nyt näyttää kyllä ikävältä. Ai saatana. Ei mitään. Mennä. Peli ei oo ohi. On tultu ennenkin näistä. Josko siihen alas. Ei ihan, no niin. Enää syödät väärin osoitteisiin. Oho, mitä hakee? Lähteekö leikkiin ruualla? Kaveri muistaa ton pelin jälkeen, kun se hävii tän matsin. Ana!
Ja siihen Gordie Howe. Gordie Howe laittaa. Hilli torjuu. Hilli tekee hyvin tulosta. Joo, on kyllä iso ero ollut viimeistelyssä, mutta on pelannutkin paremmin kyllä. Ei, mä en oo tässä pelissä saanut samalla lailla maalintekopaikkaa kuin noissa edellisissä. Varsinkin noille A-luokan tonteilla. Ja sit vaan vastaripuolustus. Se nyt on ollut ongelma koko aikaa. Mä en muuten tiedä, mä vaihoin sen mun karvauksen, niin nyt on tulossa toinen häviö putkea. Mä en tiedä, olisiko sitä räppiä vaan pitänyt pitää, mutta turha jossitella. On vihutkin ollut kovia. Niin. Ei 4 maalin takaa noista on pakko laittaa. Noista on pakko laittaa. Okei. Kolmas ketju. Hyvällä hanalla. Pikku muuvi sieltä ei onnistu. Vau, Carbonao. Ai, kovalla prosentilla. Kovalla prosentilla. Noniin, sit on vaikea. Sitten on vaikea. Viittä maalia 13 minuuttia, niin munkin positiivisuudella, niin se rupeaa olemaan jo. On tehty ennenkin, mutta nyt tää ei oo kyllä haissu ehkä semmoiselta peliltä. Loppuun asti. Never give up, hei, never give up. Kakkosketju. Näin. Oh. Ei haittaa. Noniin, jahana. Mennään. Brandon Hagel. Olisiko tohon? Ja väliin. Hienoa. Ja Neitschas. Tullaanko vielä? Neitschas. Löytää Hagelia, ei upota Hagelia. Joo, nyt pitää saada kiekkoa maalilla. Nyt vedetään joka paikasta vaan. Noniin, eka YV tähän. Okei, vois laittaa melkein maalin edusta taku. Tuo nopea veto on todella nopea. Joo, kyllä toi nopea veto, mun pitäisi itekin käyttää enemmän. Mulla on paljon pelaajia, se on. Niin, ihan kauempaakin pitäis vaan. Siitä kaveri ekasta maalista näki kyllä. Kuinka hyvin se uppoo. Uppoo kauempaakin. Jokaisella pelaajalla toi punainen X-Factori menee kerta kerrasta. Niin se nopea veto. Joo. Mulla ei punaisia nopeet vetoja tainnut itellä olla. Ei, mut hei, nyt mun pitää oikeesti vetää vaan. Nyt pitää lopputtaa neppaa. Ei me syöttelyllä me ei voiteta tätä peliä enää. Tuo kiekko on maalilla. Hoho. Iso koppi. Tai no, oliko iso enää tähän kohtaan. Kato paljon tilaajia sulla. Mä katsoin live-alus, mulla oli 29 944. Me oltiin niinku 56 päässä. 30 tonnista. Mä voin katsoa pelin jälkeen. Paljon tullut tässä livessä. 30 tonnia lähelle. Ja 20 ei kannata ainakaan nyt lähteä mihinkään, koska 20 kanavajäsenyt menossa ihan kohti jakoa. Ei mun täytyy vähän huonommasta kulmasta. Ja toivoo vaan, että menee sisään. Okei, otetaan, milläs me voitais tulla tästä vielä? Me otetaan porrastus, mä otan kova painostus. Sitten mä laitan joka kentälle maali edustavaa. Nyt pelataan niinku... Noin. Ja sit vaan kutiin. Ai vitsi, mä sais kiekkoa haltuun. No, toinen puoli. Heivs. Eikä saa haltuun. Perkele. Siinä on iso ero siniseen vetoon. Joo, kyllä toi sininen vetokin, kyllä mä oon silläkin upottanut jonkun verran. En mä tiedä meneekö se samanlaiset kauempaa. Kauempaa sisään kuitenkaan. Noniin. Ei päästä vedolla. Hyvin kyllä puolustanut vihu. Ollut paras vihu puolustaa näistä champseissa. Noniin. Oi, lähdetäänkö pois? Säästetään aika. Toi jälkeen, toi oli niin alistus, että nyt voidaan lähteä pois. GG. 13 ja 4. Ai että.
VP. No ei ollut kyllä kauhean VP multa kyllä. Täytyy sanoa. Alright, 20 kanavan jäsenyyttä. Ja hei, loppupelit seisten. Vitsi, mä unohdin muuten sen. No, ei mitään. 20 kanavan jäsenyyttä. Menee kahden päästä Benny-hyppy. Mä en siis oikeesti, te ette tiedäkään. Siis mun sydän pysähtyy jo ennen kuin mä edes niinku hyppään. Jäsenlahjoitukset, 20 kanavan jäsenyyttä, 100 euroa. Noni. Ei mitään. Espanjan reissupudjetista 100 vähemmän. Tulee tosta kotiinkin päin. Alright. Noni. Katsotaan kelle menee. Tää on siis automaattinen. Ei saa itse päättää. Ei saa itse päättää kelle menee. Kelle menee nämä. Noni. Siellä on. Mutta kyllä se oli tiedossa, että vikapeli. Tää vikalive tulee olemaan hikinen. Sen verran hyvä rekordia tulee hyvin vihui. Kyllä se vieläkin oikeasti se Hesse Gebrhavi, niin se syö. Toi oli ulospuhallus. Noni, sinne meni. 20 kanavan jäsenyyttä. Maksaa 500 euroa. Onnittelut kaikille, jotka sai. 16.4 olisi ihan hyvä. 16.4. Se 15.5 on nyt, hei. 15.5. 3 peliä, 2 pitää voittaa. Benny-hyppy, ei siis ei. Ei, 15 ja 5. McKinnonin painakin voi vielä antaa. Loppupelit seiste. Miksi mä oon laittanut tänne tämmöisen loppupelit seiste? Mitä väliä silleen se on? Tää muuten vaikeuttaa vielä enemmän tätä hommaa. Alright. Mitenköhän tää homma toimii nyt? Mä otan Broken Admiral. Hetkinen. Oliks mulla tiukka peli tätä äijää vastaan eilen? Vai hävisikö mä tälle äijälle eilen? Chatti muistuttaa nyt. Hävisikö mä tälle eilen? Mä pelasin tätä äijää vastaan eilen. Miten mulla kävi? Mä en muista. Noniin. Seisalta. Sori, nyt mulla on kamera. Ei, siis tää on ihan pers. Ei jumalauta. Okei, sori, mä katson ton kameran kanssa. Mulla olisi pitänyt katsoa tää ennen kuin peliä. Eihän mä voi pelaa näin. Ei, siis... Tää seisten on muuten ihan perseestä. Voitit mun mielestä. Mä en muista miten kävi. Oho, nyt kamerakin putoo. Olisiko tää jopa ollut, että mä olin häviöllä aika isosti ja mä nousin. Mä en muista tässä mulla. Otetaan nyt kamera. Ei, nyt menee fokusia väärin asioihin, kun ei setappi kunnossa. Alright. Noniin. Ei oikeesti Benny hyppyy. Mä en niinku jaksaa. Ei mulla olisi ollut mitään syytä laittaa tää, et pelaa seiste. Miksi mä oon laittanut tänne joku tämmösen? Ei tässä oo mitään järkeä. Lättyy lapaa oikeesti. Niin saakeli. Miksi mä oon laittanut tänne pelaa seiste? Ei tässä oo mitään järkeä. No. Kiekko häkki. Jes, ja Nasan. Oisko etukulma? Ei, kyllä mä voin. Voitiks mä tää äijä? Mä en muista. Joku voisi mennä kattoo oikeesti eilisen livet. Miten mun päättyi tätä äijää vasta? Anna vaan. Siis oisko se ollut joku 8-7 peli? Jos se oli se peli. Näin, hyvä. Jonathan Taves. Ei mitään. Me totutaan tähän, pelataan seistä, niin hyvä tulee. Kameraa vaan vähän. Pitää saada kameraa vaan ylemmäs, niin te näette nyt. Noniin. Voitit tän. Joo, ehkä mä katon erätauolla tän, niin vihu ei tää 10 maalia, kun mä setappaan tätä kameraa. Nyt on kyllä niin outo kulma, että nää on livejä hienoksi. Ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Ja Natures. Hyvä haku. Toi Naturesin kyllä toi rystykin on hyvä. Se on pari meinannut tehdä tosta. Oh. Ei uppo. Hyvä. Noni. Toi äskeinen peli oli kyllä ensimmäinen, missä ei ollut niinku mitään aihia. Kaikki nämä muut tappiot on kuitenkin ollut voitettavissa noi pelit. Se on nää tiukassa peleissä, niin ei se virhemarginaali ole vaan niin pieni. Ja pitää laittaa paikoista oikeesti alusta. Ei se ole samanlaista alkuun kuin äsken. Ei se ole normaalia nousta niinku monen maalin takaa. Jatkuvalla syötöllä. Josille sinne. Mä pelaan paremmin seistä. Onks tää meta? Saa vähän niinku verenkiertoa liikkeelle tuolta jaloistani.
No niin, hyvä byyri. Hävisin 9-4. Hävisikö mä 9-4? Hävisikö munkaan eilen niin paljon jolle? Okei, no jos hävisin, niin nyt voitetaan. Ei siinä mitään. Kamo, nelosketjukin nousee esiin. Hyvä on. 9-4. Hävisikö mä jollekin 9-4 eilen? Ei jumalauta. Joku peli repes lopussa, sen mä muistan. 9-4. Trollaaks vaan joku? Hyvä, ja hissat. Ei mitään, nyt on formi parempi. Ja Jos jengi tää joukko vastaan. ei voita, niin mä räjähdän. Come on! Ja takis, ai jetta kun pyörii. Mä rupeen pelaa seisten, boys. Siis tämähän on mun juttu. Jos jatkossa tulee vielä jotain NR MM-skaboja, niin mä pelaan seisten, hei. Mä tuun siihen, että laittakaa se tuoli veke. Mä seison. Hyvä on. No ei, nyt oli huono syöttö. Ei mitään. Alaspäin mennä. Nyt on ollut hyvä hyökkäys. Paljon parempaa hyökkäystä kuin äsken. Mut on eri taso vihukin. Äskeinen vihu pelas kuule. Teki kaikki oikein. Otetaan tohon noin. Kopita. Heivs. Ja takatolppa. Ja meneekö? Hyvä. Tuula PH. Iso kiitos jäseneksi liittyydestä. Come on Tuula. Ketkä nappasi jäsenyydet? Sieltä vähän ylempää näkyy. 20 laitettiin jako. Come on boys. Näette huomenna aamulla raakaversio seuraavasta unelmajaksosta. Tunti 45 muuten pitkä, se on vähän pidempi. Älä tuu ilman... Eiku, oliks tää... Siis joku teki mua vastaan ilmaveiviä eilen. Se oli varmaan muuten tää. Näytti jotenkin tutulta toi veivi. Hyvä. Jalakonta. Hieno taistelu. Ja toinen puoli. Kolmas ketju. Miksi ei syöttänyt? Syötin monta kertaa. Hyvä haku. Matthews jatko. Se jatko aika one-timer, mistä ei tehnyt. Mä vieläkin katkera Matthews. Niistä vaan pitää tehdä. Hyvä on. Miten mä päästin se tohon? Olipa huono. Mut Sögaard ottaa. Sögaardilla oli äskenkin vähän ohipeli, niin jos nyt tarttuisi sitten. Hieno. Ja Karböi nää. Hienoa. Ja Herttel. Ei oo. Nyt oli oikeesti. Tää oli hyvä erä. Tää ei oo mikään vitsi, että mä rupeen pelaa seistä. Nyt mä katon tätä kameraa. Sori, tää kamera oli ihan vihkoillaan, niin mä katon tän kondiksen. Otetaan tosta noin. Olisiko näin? Mä rekkaan nähdä Slapshot-videotkin aina seistä. Olisiko tässä? Toi on aika hyvä. Eikö ookin? Jos mä pelaan tässä. Joo. Toi osuu aika kivasti tohon. Noni. Matthews out. Matthews on sydämellä mukana. Eikä mulla ole kolikoita ostaa parempaa äijää, mutta se Matthews on vähän ikävä. Sillä ei oikein nopeus riitä. Se on viime vuoden Matthews. Polvi paskana ja liiku mihin. Ei jumalauta, kun mulla loppuu toi pöytä tuolta keski. Mä oikein saa sitä niinku lähemmäs. No, jos se on vaan tossa. Kyllä te nyt pärjäätte, jos te vähän ette mun hiuksia näyttää jotain. Joo. Tää on loistava nyt. Katsotko 6 finaali? Ei, mä katon 7, jos menee. Mä oon vaan highlightit kattonut noista finaalista. Eki, myyntipuhe, miksi pitää ostaa sun jäsenyys? Siellä on myyntipuhe siellä, kun painat liityn nappulaa, niin siellä on puhe. Mitäs mä nyt keksin tässä nopeasti? Jokaisesta unelmajaksosta, jos haluatte nähdä enemmän unelmajaksosta aina tai semmoista raaempaa matskua, niin jokaisesta unelmajaksosta tulee raakaleikkaus, missä näette enemmän, vähemmän editoituu. Vähän ekstra juttuja. Sitten kerran kuukaudessa jäsenpelit, päästä niihin messiin, live saida. Sitten saatte noin batket ja emotet chattiin. Ja tuette mun tekemistä. Siinä se. Ei se ole mikään pakollinen, se on. Jos haluatte, niin sitten liittykää. Silleen jäsenyt on suht rentoi semmosia, että ne ei tältä vie ihan liikaa aikaa, mutta antaa kuitenkin semmoista kivaa behind the scenes kontsaa jengille. Oli huono. Ei hätä. Hyvä puolustus.
Tää on huono. Tää kentän näkee jo. Mä seison, niin tää kentän näkee jotenkin eri tavalla. Tästä kuvakulmasta. Noniin, sit mennään. Tai jotenkin näyttää niinku leveämmältä tai tälleen niinku isommalta. Mut sehän johtuu ihan siitä, kun katsoo niinku alhaalta ylöspäin. Eikä silleen niinku normaalisti vaan suoraan. Ja ne itseasiassa. Anna vaan. Mitä keksitään? Oi, yritin kieputtaa itteni siitä. Ei mitään. Ei hätä. Hyvä save. Tämä on Södergaard. Ei me. Oisko kolmas ketju? Kolmas ketju itse asiassa tähän on ollut ihan hyvä. Tähän peliin. Alakerran kautta ja siitä väliin. Herttel. Mitä keksii Herttel? Tuleeko keskelle? Thomas Herttel. Ottaa toisen alun mukaan. Laittaa sinne Matthews. Matthews! Paljon haukuttu Matthews. Siinä olisi Matthews nopea veto, niin olisiko häkis jopa. Jatketaan kolmosella itse asiassa. Pidetään Matthews tässä näin. Koska jäsenpelit. Sitten kun mä tuun Espanjan lomalta, eli onko se 28 sunnuntai? Silloin on seuraavat jäsenpelit. Tämän kuukauden jäsenpelit. Ai että. Mä päästän helposti. Hyvä Södergaard. Iso koppe. Nyt mun veska ottaa iso. Se on myös tärkeä vähän, mitä toi sun veska suorittaa siis. Totta kai vastustajien viimeistely vaikuttaa, mutta oho. Kato just kun kehun mun veskari. Mut sä tarvit veskaltkin aina iso koppe. Alright. Tää on ollut vähän huono erä. Me ollaan oltu helisemässä. Pelistä otettavaan takaisin. No mitä? Siis miksi mun pelaajat ei nyt tänne maalin taakse? Mä en niinku ymmärrä. Mulla on 4 ketjua maalin takaa ja sit ne ohkaa tossa näin. No, ei se mitään. Alas vaan. Hyvä puolustus. Ja onko jäähy? Neloskenttä. Neloskenttä teki jo yhden tähän peliin. Olisiko toinen? Vitsi. Vähän ilmaiseksi annoin kiekon pois. Tästä kiekko maaliin. Minnepäin Espanjaan menet? Benidormiin. Benidormiin mennään. Äijien kanssa. Hyvä. Okei, no niin. Nyt oli ehkä niinku maailman näkyvin syöttö. Herran jumala. Kakkosketju. No niin, myllypyöri. Siis ei jumalauta. Hyviä koppe. Nyt on peliote menetetty kyllä. Tehdään maali, niin sit saa takas. Noin, no just näin. Niko Tuomo Ruutu, ensimmäinen maali. Head and shoulders, Tuomo Ruutu. Hiukset taakse, elämä hymyilee. 2011 maailmanmestari. Ja nelosketju jatkaa itse asiassa nyt. Kamo Tuomo. Anna vaan. Onko Tuomo Ruutu ihan legendaari? Voin näyttää jengin tän jälkeen. Ekat 2 kenttää ihan hyvin. Ei mulla mitään 99 ole, mutta silti niinku kilpailukykyisiä. 3 ja 4, niin nää on vähän. Ei itse asiassa 4 ei jatkanut. Nyt on tehnyt 2 maalia, mutta siellä on niinku 91 TMS, niin niillä on vähän vaikeampaa. Anava ja Matthews. No. Ja Huang. Ei vitsi. Ei mulla. Onks mulla parempi jengi ollut kertaakaan kuin Vihula näissä MC:ssä? Ehkä sitä Colorado Team-tiimiä vastaan muuten, ketä vastaan pelattiin ennen pari väliä. Se taitaa olla ainoa, mistä mulla on ollut parempi jengi kuin Vihula. Miten mä en saanut tota pois? Näittekö? 2-1, mä menen hyvin sajoin tonne poikkarille ja mä en saa pois. Miten mun ykköskätjällä ei ole yhtä energiaa nyt ollenkaan? Ei haittaa. Noniin, vielä johdetaan maalilla. Hyvä. Nytkö menis maali? Kato, nyt se meni sen maalin taakse.
Taves. Hyvä kuti. Tää oli huono erä. Tää oli oikeesti tää oli varmaan huono erä tänään jotenkin. Ei päässyt... Tai en tiedä, voiko olla huonompaa kuin viime pelissä oli. Hei, mä en tiedä mikä tässä netissä, kun noit piikkejä tulee väliin. Tänään mä kysyn on. Oot sä netissä? Joo, toi vähän lagaan. Ei mulla mene montaa peliä. Jos et halua, että mä teen Benny-hyppyyn. Oi. Kuka siinä netissä on? Anna vaan. Mun prime oli 15 vuotta sitten. Muuten vaan voitin Euroopan mestaruuden 2 vuotta sitten. Mitä siellä höpötetään? Oho. No ei jumalauta. No siis mä väitän, nyt ihan niinku rehellistä puhetta. Sä laitat maailman parhaan pelaajan pelaa tällä joukkueella, Hood Champsit, niinku tällä hetkellä maailman parhaa. Niin ei se montaa peliä enemmän voittais kuin minä. Ehkä niinkun... No katsotaan mitä tästä menee. Ehkä niinku pääsis siihen 18 voittoa 17. Mut joo, en oo väittänyt, että on tällä hetkellä mikään maailman paras. Ei oo todellakaan. 500 tuntia tässä pelissä, josta puolet on franchise-modessa, niin se ei vaan riitä. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Come on! Perkele! MP-osasto 41. Osasto 41. Eiks tää oo se Ilveksen? Oliks se 41? Sori, mä en oo ihan varma mitä osasto on saanut meillä. Ja no! Come on! Ja Jonathan Taves. Komea maali, komea maali. Iso. Tuulapaha, iso kiitos 2 eurosta. Se oli se Ilveksen, joo. Ei mitään, Ilves on mun mielestä yksi hienompia liigaseuroja. Ei mitään, ikoninen seura. Mä olin aina itse Tapparan mies ennen Ilveksen miestä, jos Tampereen jengestä olisi pitänyt päättää. Mutta mulla on vähän kääntynyt se. Kyllä mä niinku viime vuosia enemmän jotenkin Ilves sytyttänyt. Mä näen vaan Ilveks, siinä on vähän semmoista Suomen Toronto-vibaa. Ei oo voittanut pitkään aikaa, semmonen ikoninen seura. Tiedätkö se... On se tietyt sympatiat Ilveksen muuten. Nyt mun yksi tosi läheinen kaveri, joka Ilves-fani, niin sekin kautta ehkä pikkasen ruvennut symppää enemmän Ipaa. Kun se kituu siellä. Noniin, Seppo liikkeen. Huhhuh. Hyvä on. Oisko? Hieno. No älä nyt pompii. Hieno. Noniin, kakkosketju. Noniin, sit mennään. Ja Haagel. Toiseen suuntaan. Siihen Hove. Hieno maali. Come on, Martin Neitses. Rupeaa se heräilee. Mun paras pelaaja. Se oli Tammisen muuten. Se oli vanhan liiton kenkälaatikko. Hieno maali. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko. Todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Come on. Come on. Voitto tulossa. Nyt fokus vaan. 3 maalin johto. Ei tuu Benny-hyppyyn nyt. McKinnonin pelipaita vielä ihan niinku ok, mut... Se ois vaan teille kiva. Hanaa. Ja Matthews. Mitä keksi? On nättiä. Ja Weben. Ja takas. Ei saa. Hieno Carlisle. Iso. Noniin, kakkosketju. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Se kun herättää kivasti. Ja Hove. Gordie Howe laittaako sisään? Ei laita. Iso kiitos. Ai! Come on Tuula. Iso kiitos Femmasta. On kova. Miksi ei tullut text-to-speechia? Muksulle rahaa. Joo, Muksu saa parit piltit tolla. Arvostaa. Sitten mennään. Onko Neitses? Onko Haageli? Ja... Mihin osuu? Oli hyvä matsi. Oletko monta päivää Espanjassa? 8. En oo ostanut F126 DLCtä. En itse asiassa oo. Mutta eiköhän se tuu ostettu. Kyllä mä jonkun videon siitä. Älkää nyt odottako, mutta enköhän mä kesäaikana jonkun videon tuossa siitä tekemään. Mutta ei varmaan mitään sarjaa tällä kertaa. Ehkä, en mä tiedä. Katsotaan. Never say never.
Fiilikset muuttuu niin paljon. Onko Nikke Dangos vieläkin paras? No mä oon ymmärtänyt, että Nikkekään ei ole pelannut nyt tänä vuonna. Alun jälkeen. Niin en usko, että Nikke on kyllä tällä hetkellä paras. Mä en edes reellisesti tiedä, kun ei ole mitään turnauksia. Kuka edes tietää, kuka on paras. Mä tiedän, että Hutissa se Sisu ja Teemu ainakin dominoi. Siinä on varmaan aika lähellä. Lähellä parhaat tällä hetkellä. Suomessa ainakin, tai Euroopassa. Pohjois-Amerikasta ei mitään hajua. Hieno. Ja mennä. Joku on täällä varmasti tietäjiä chatissa. Kertokaa, kuka tällä hetkellä Euroopan paras? LR pelaaja. Lakombe. Väs. Siis nyt on ollut kyllä iso. Tää peli voisi olla paljon tiukempi, jos toi Söga ei olisi ottanut samalla lailla Maria. Se on oikeesti kiva, jos mä hävisin tällä äijälle eilen, mutta mä otan revanssin. Revanssin sitten. Ja Heivsi. Käykö laittaa? Ei. Nyt ei mene vihulle mikään sisään. Hyvä Söga. Moni hakee selkeästi nopeat vetoa tohon keskelle. Välillä musta tuntuu, että mun pitäisi olla aggressiivisempi tossa, mutta sit samaan aikaan mä voin niinku... Mä voin ihan liikaa ylipelaa sitäkään, että se ei pääse vaan luistelemaan ohi. On 2 piippuna. Kyllä mä silti mieluummin otan ton vedon tosta kauempaa, ihan sama kuin nopea veto tai tämmönen, kun se, että se pääsee maalin viereen kävelemään, etteikö se ole rystykämme rysty. Ja neitsis. Hanaa vaan neitsis. Olisiko lätty tonne? Ai että kun olis pudonnut nätisti. Oli vaan metrin taakse. Ei voi 2 metrin syötä, että mennä 3 metriä ohi. Carlisle, hanaa. Hyvä on, hyvä puolustus. Ja lähtö sinne. Älä viitti. Noniin, iso bounce back voitto tulos. Ja Hove. Tää oli ihan hyvä matsi. Oli itse asiassa yllättävää. Tai ei täis häirinnyt pelaa seistä yhtään. Se alku oli vähän, ei tuntui tosi niinku luonnostavalta. Joka ikinen äijä nyt! Vähän pääs vähän kiinni. Perkele! Vähän vie. Vähän vie, come on. Katsotaan ihan kohta, kun mä hassailen täällä menemään. No kato toi Sögaard, miten? Toi veskarikin on jännä. Siis Sögaardikin on ollut aivan jumala joissain peleissä ja sit sillä on mennyt aika paljon niinku joissain peleissä. Weber, hienoa. Tuula, iso kiitos. Jälleen kerran 2 eurosta ja yhteensä, noin 10 laitoit. Iso kiitos Tuula. Di. Mikä kuvakulma sulla käytössä? Klassinen. Klassisen mä tykkään pelailla. Suurin osan turnaukset mä oon aina voittanut sillä yläpuolella. Näkee niinku vähän korkeampaa kaiken, mutta mun mielestä täällä on niinku hauskin pelaa. Tässä sai eniten fiilistä, kun se on vähän lähempää tuota jäädä. Mennään. Nice. Täällä mä oon pelannut eniten viime vuodet. Hei! Hyvä voitto. Sögaardkin oli iso. Ja 14. Edelleen 15 mä olisin ihan ok tyytyväinen. Nyt on 2 peliä. Ja rangaistu tosiaan seuraavasta häviöstä McKinnonin pelipaita jakoon. Mä tiedän, että se on teille iso. Mut se on mulle vaan askelporras tohon Beni-hyppy. Se on... Mä pelkään tota Beni-hyppyä. Oh. Onko sulla mökkiä? Meidän perhe omistaa 1/3 mökistä Tahkolla, missä vaan aina välillä, mutta ei oo muuta mitään. Seistä hirveän domino. Onko seisten meta? Pitääkö ruveta pelaa seistä? Kyllä, täytyy antaa propseja kanssa Vihulle. Vihut on laittanut koville täällä. Ei oo yhdessäkään pelissä. Siis miettikää nämä matsit. Ekas pelissä mä oon 4-0 häviöllä. Voitetaan se. Toisessa pelissä 4-3 jatkoaika. Aivan käsittämätön thrilleri. Mä kaadun tuoliltakin. 3. pelissä mulle niinku annetaan niin kovaa, että ei ikinä olla annettu. Ja nyt seisten, niin oltiin taas. Oltiinko me häviöllä äsken? Vihu teki ekan maaliin. Sieltä tultiin. Noniin. Ja 2 peliä. Come on, 2 peliä. 2 peliä. 16 olisi jo. 16 mä olisin niinku semityytyväinen. 15 on se ihan sama. 15 on aina se minimi, millä mä menen champseihin itse. Kun se on mulle aina se hyvä pelaajan raja. Vaikka on kuinka huonompi jengi. Eli ei nyt millään niinku bronssitiimillä pelaa, niin kyllä tää jengi nyt, kyllä täällä 15 pitää saada. Siihen tarvittais se 1. 16 olisi jo, se rupesi olemaan niinku varmaan lähemmäs 8.
8 niinku arvosanassa se suoritus. 18 olisi ollut kyllä, se olisi ollut sairas, mutta se nyt jäi kyllä liian. Ei, turha jossitella noita edellisiä pelejä. Sain äsken ilmaiseksi kanavan jäsenyyden. Come on Jeppe, onnittelut. Tai Jappe, sori. Sanotaan, että viimeistä voi olla tiukkoja. No joo, katsoo näitä vihuja mitä tullut, niin voi olla erittäin tiukkoja. Panosta on kyllä viimeisiä pelejä. Mä voin näyttää tämän McKinnonin paidan. No tehän näette sen tosta. Miksi mä tarviin näyttää sen, kun se näkyy tosta? Siellä se on. Sieltä lähti. Sitä on Reverse Retro 2020. Mun viimeisin paita, minkä mä oon ostanut. Nyt itse asiassa just tilasin viime viikolla paitoja, mutta ennen sitä niin. Toi on viimeisin. Alright, löytyi vihu. Oli joku Dump and Chase oli vihun jengin nimi. En tiedä, jos tunnistatte. Noniin, let's go. Outsala vastassa. Outsala, okei. Okay. Siellä on Scheifele, McDavid, Pasternak. Varmaan jotain totseja taas. Me mennään. Meillä on Lakombe, meillä on Kopitar, meillä on miehi, meillä on Nasari. Ja Nasar, mitä keksi? Ja samanlainen hyökkäys kuin äsken. Pikku 6 maalia tohon noin. Ja Taves. Mitä keksitä? Nasar. Mut toi viivan päällä. Toi on kyllä iso. Jos mun pitäisi pelillisesti joku isoin virhe sanoa mulle näistä champseista, niin ne on viivan päällä menetykset. Mä oon niistä ihan sikana päästänyt maaleja omiin. Et viivalla pitäisi olla, kun mulla on toi kaikki pelin taktiikka, niin mulla pitäisi olla varovaisempi siinä, kun mun pakit nousee niin paljon. Sitten jos mä menetän viivalla, niin kaveri on läpi. Neitsäs, apua toi Neitsäs oikeesti. Mulla on itelläkin toi. Toi on jännittävä kaveri. Onneksi ei saanut kämmelä, se on ollut tyhjä maali. Mennäänkö lättylaita? Ei, missä ei ole? Onko Neitsäs? Me vaan Neitsäs. Sitten keskusta kautta Neitsäsille, just näin. Otetaan pikku give and go sieltä. Ja yritin Gordille takavista, pikkasen meni vaikeaksi. Joo, ei täällä ei mitään makupaloja tuu enää kyllä tässä vaiheessa champsi. Ekoispeleissä voi tulla nyt vähän helpompia, mutta... Oisko Gordy? Hyvä koppi, terve. Gordy! No elää millä animaatiolla. Nyt mä otan riski. Ai, huono riski. Hieno, ja Neitsäs. Ei mitään jalkaa. No joo, pakko ottaa alas. Ei Neitsäsillä ollut jalka. 3. ketju. Olisiko toho keskellä? Carbonao. Ja Matthews. Mitä keksi? Väli. Noniin. GG voitit mut. GG. Pelattiinks me, onko oikeasti sinä, joka voit tästä? Pelattiinks me eilen? Siis pelattiin eilen, mutta siis sä voitit mut eilen, oliko näin? Mä kysyin ennen peliä, mä en nyt, joku sanoi, että sä voit 9-4. Mitäs tohon noin? Ai saake. Mä en muista yhtään sitä tulosta. Mitäs tohon noin? Hieno. Hyvä on. Okei, 3. ketju. 3 ja 1. Mihin me laitetaan? Siellä olis. Nyt se nyt ei ketään auki. Pitää ite nostaa vaan. Ei herran jumala. Olipa hyvä muuten haaste. Ja taas mulla pakit vaihtaa. Hyvä on. Iso koppi. Siis jotenkin, nyt kun toi benji-hyppy on oikeasti niinku 2 häviöä putkeen benji-hyppy, niin mulla on kyllä oikeasti niinku vähän eri jännitys tässä hommassa. Otas 1. ketju. Mennään tuonne. Hyvä on. Kopita. Takas vaan. Ja takas. Hienoa. Lätty. Taas muuten tossa. Meni Tavesille vai Kopitarille tonne oikeaan laitaan. Mä yritin laittaa sen keskelle. Tossa se nyt oli hyvä, mutta mua silti ärsyttää, että menee niinku väärille pelaajille, kun sä yrität syödä. Ei se voi vaikuttaa oikein mitenkään. Jos 2 pelaajaa samassa linjassa, niin sit tää peli on vaan välillä silleen, että ei kun sä haluat pysyttää tolla. Sit sä et silleen, no haista paskaa, ei halunnut. Tosta vois huongi vetää melkein. Hei nyt, maalin taakse pitää päästä enemmän. Nyt mä oon liikaa ollut täällä viivassa jotenkin. Noniin. Sitten yritetään mennä väkisin maalin taakse, eikä saada mitään aikaa. Pakis vaan. Pakis kiinni. Noikin mun pitää ottaa vaan kovemmin.
tässä champsissa mennyt maaleen, missä mä tiedän, että takis tulee, sit mä hard readaan sen ja se silti menee läpi. Mä jotenkin kusen sen ite, mutta... Takis hienoja, Martin Necas. Siis 13 maalia näissä champseissa. Siis oikeesti melkein maali per peli on tehnyt toi äijä. Siis ihan käsittämätön kaveri. Joo, kyllä Floridalla on hyvä runko. Mut jännä nähdä, mitä Bobinkaan käy. Haluuks ne sen Larkkinin oikeesti? Mä en edelleenkään... Mun mielestä Florida ei tee Larkkinilla yhtään mitään. Ellei ne sitä Sam Bennettiä saa vaihdettua veke. Okei, nyt oli hyvä. Hieno. Siis vitsi mikä save. Mitä mä meinaan? Siis ihan oikein. Lopputaan sekoilu. Hirveä menetys taas omissa. Kyllä niinku... Sitten saatana odottaminen loppuu taas. Jos miettii, että turnauksessa pitäisi pelata tällä hetkellä, niin virheiden määrä on kyllä älytön. Semmosia turhia virheitä. Mut ihan puhdas hyökkäyspeli, niin se tuntuu kyllä hyvältä. Se tuntuu niinku oikeasti hyvältä. Häkissä. Monta peliä pelat tämän jälkeen? 2 tai 1 tämän jälkeen. Kunhan Lundelle lähtisi, jep. Mä voitin 9-4. Joo, okei, niin. No siis sit se oli. Miten mä oikeesti, mä en... Se 1 peli repes lopussa, 9-4, ihan oikeesti, nyt se. Ja se oli se toinen häviö. Joo. Syttikö veskoi molemmasta häviöistä? Lakombe. Joo, Sögaard oli hyvä äsken. Se menee molempiin suuntaan. Knicks voitti NBA-finaalit. Jep. New York 53 vuoden jälkeen. Siinä oli vähän sama fiilis, jos Toronto voittaisi NHL:ssä. New York Knicks NBA-ikonisin seura. Ehkä Lakersin ja Celticsin lisäksi. Voittaa ekaa kertaa 50 vuoteen. Kansanjuhli. Mä jotenkin toivoisin sitä Spursia ite, mutta... Ja Weber. Hienoa! Shea Weber, 4 maalia. Toi Weber on jännä. Siis sillä on 97 nopeuskiihtyvyys. Se välillä tuntuu, että se kiihtyy. Mutta sit sillä on tosi paljon se on tosi iso kans. Niin musta tuntuu, että se ei välillä jotenkin niinku... Tuntuu, että se silti on välillä vähän jalkoihin. Toi on ollut aika hyvä toi Weberi. Kyllä se ehdottomasti kannatti tehdä ja auttanut mun pakistoa kyllä paljon. Oikeesti, jos mä olisin sille ekan päivän joukkoja pelannut nää champsit, niin mulla olisi oikeesti joku 10 voittoa tällä hetkellä. Eikä niinku mikään vitsi. Hieno. Mennään vaan kopita. Tusiro. Päivää niinku. 2-0, hyvä olla. Keskusta kiinni vaan. Kun voitetaan tää, niin Beni hyppy on varmasti selätetty. Se on jo niinku iso voitto. Keskusta vaan. Nyt pysyy midi tiiviinä. No eipä pysykään. Ai että kun pääsee kävelemään tosta. Kato uudestaan paljon sulla tilaa ja... Katsotaan. Hannu trollaa jengiä täällä. Mulla on 29 958 tilaa ja 42 tarvii 40 tonni. Huhhuh. On mulle tärkeä maali kaverille pelin kannalta. Mulle huono maali. Maali. Tässä pelissä on niin paljon tapahtunut. 5-5 vedot puolesta peliä. Ai vitsi oli Neitsasilta hyvä haku. Nyt on muuten maalissa. Sai pelastettua vielä. Oliko Chara iso tikku? McDavid! Apua! Toi oli vielä niinku McDavid jossain vitsi super... Toi Neitsas jossain superboostassa toi McDavid. Katsotaan. Tähän näin. Pakki. Oisko laitaa? Joo. Herttelillä vähän tiivis. Me otetaan pikkuriskillä tästä pelataan. Saadaan kiekko lapaa. Nois just, tarviiks mu ottaa noin paljon riskiä? Se olisi kaverilta taas läpi, mutta... Niin, kato, tuleeko maali tästä? Ja Weber. Anna mennä Weber. Ui vitsi. Nyt ei oikein lähtenyt puute. Vau, päälle vaan.
Täyspaine. Pakisa. Olipa hyvä. Törkeä hyvä maltti vihult. Otetaan se neloskeet. Nyt on muuten läpi. Nice. Hanavak nice. Nice ollut hiljainen. 93. Ylivoimaisesti mun paras neloskentä pelaaja overallilta, mutta ei saa oikein mitään aikaa. Mutta Clarkki laittaa pikku kämmen rykä sieltä. Easy time, easy time. Oli hyvä, oli hyvä. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. Kolmosen neloskenttä tehnyt varmaan 3 maalia koko Champsissa. No siis loppupuoliskolla kyllä. Paitsi neloskenttä teki viime pelissä 2. Siis siinä ekas livessä toi oli ihan sairas toi mun kolmosketju. Mutta ehkä sit kun pelit on, vastustajat on koventunut, niin ei kyllä enää oikein riittänyt. 4. Takis vaan. Sitten on Nice ollut ihan jätetty. Hieno. Muuten mitäs hei, ketkä katto Palander Valavuori eilen? Mä en kattonut sitä matsia, mä näin vaan kun Valavuori tyrmättiin. Oliko se ihan yhtä nyrkkiä Palanderilla vai mikä se? Oliko se suht tasainen vai mikä siinä oli niinku homman. Hieno. Se on kyllä nyrkkeilys. Respect silleen Valavuorelle, että lähtee nyrkkeilemään Palanderiin vastaan, joka painaa se joku 20 kiloa enemmän. Se on nyrkkeilys ihan pieni etu se paino nimittäin. Oh. Pakis. Mikä torjunta? Siis mitä toi Sögaard on ottanut? Nyt ihan kaikessa niinku rehellisyydessään, niin... Siis... Monta voittoa tuon Mats Sögaard on torjunut mulle? En tiedä, siis... Se on tosiaan käsittämättömän isoja. Totta kai se on huonoikin pelejä ollut, mutta niinku... Tosi monessa voitossa niinku ihan käsittämättömän isoja koppeja. Yhtä nyrkkiä, jep. Pala vei suvereenisti. Vala vaan peruutteli. Oli selkeä. 40 seuraajaa, 30k. Tubes 5 seuraajaa, TikTokissa. TikTokissa 5 seuraajaa, 15k. Juhlapäivä. Se on just näin. Tää oli skippivuosi NRistä 2kk, sit poistin NHL 25 tilan takia pleikkarilta. Alkaa hieman sormet syhyä. Oottelin kyllä syksyä siinä mielessä. Ootko ollut tyytyväinen tämän vuoden NRiin? En. Kyllä en oo ollut. Viime NR ja tää NR, tuli nämä vihreät one-timerit. Ja oikeesti, siis ihan nyt oikeesti. Siis tää meta, mikä tässä pelissä on. Sä voit nollakulmista tehdä maaleja. Sä voit tosta viivan jälkeen vetää sillä X-Factorilla niin ilman maskei maaleja. Ja mun ykkösjuttu on vaan se, että tää peli on mun mielestä silloin ihan hauskaa. Kun pelaajien statsit on niinku samoissa keskenään. Mutta sanotaan näin, että mun mielestä jonkun McDavidin ero vaikka johonkin pakkiin on ihan liian iso noissa nopeudessa. Mä en tykkää siitä, että sä pystyt vaan luistelemaan, tiiäksä. Vaikka ei olisikaan niin iso niinku vauhtiero, niin sä pystyt vaan luistelemaan pakkeen ohi, ja kun ne ei tiedä mitä tehdä. Mäkin ei osaa niinku auttaa sua. Mä haluaisin, että se oli oikeasti ennen vanhaan. Toi muuttui NR 2-3. Niin ennen sitä, niin sun piti paljon enemmän niinku rakentaa noita hyökkäyksiä. Musta tuntuu, että se on nykyään paljon enemmän sitä, että sä luistelet ihan täysin, pysähdyt meitä jotenkin toisaalta, vedät rannetta, vedät viivaa, vedät vihreät vaan timeria. Jotenkin. Mut joo, kyllä mäkin otan sitä ensin. Kyllä mä tuun huttiin pelaa. Ihan sama varmaan minkälainen peli, niin enemmän kuin tätä mä luulen. En lupaa mitä mä luulen. Jos se ei tunnu kivalta, niin ei sitten. Joi. Miten meni ohi? Kertokaa chatti, mitä mieltä te ootte ollut tästä? Siellä on moni oikeasti pelannut varmaan enemmän tätä kuin minä. Just nimenomaan niinku... Unohdetaan nyt kaikki Viaprot ja franchiset ja ominaisuudet, mutta ihan pelillisesti vaan, kun te pelaatte tätä peliä. Mitä te haluaisitte, että tämä peli olisi erilainen? En ole lähty. Jotakis. Neitsis tolppa. Mut kyllä tää ajoittain voi olla hauskaakin, että... En mä tätä niinku, jos mä en tykkäis tästä yhtään, niin mä pelaaks tätä. Sitten tehtäis niitä franchise-juttuja enemmän tai mitä ikinä. Ui. Kiire. Kun tätä mä veinasin nopeudessa. Joku lauson oikeesti tulee tuolta hirveellä höögällä. Hieno. Jahana. Ehkä niinku helpoin juttu selittää, mikä mun mielestä tässä pelissä on vikana. Tässä on liian vaikea puolustaa. Miettikää nyt maalikeskiarvot näissä champseissa ihan oikeasti. Siis vaikka näissä mun peleissä. Siis joka matsi joku 10 maalia. Tää on itse asiassa, tää on ollut varmaan vähän maalisin matsi näissä koko perkeleen champseissa. Tähän asti. Ui.
Ja Neitsis. Hyvä haku. Ei juppu, ei juppu. Sitten semmosia pieniä juttuja. Mä paljon valitan noista syötöistäkin. Ai että. Fokus. Mielestäni syöttely pitäisi olla vähän smoothimpaa. Se pystyisi nopeasti tekemään semmosia nopeita syöttökuvioita. Harhautuksia mä oon toivonut ikuisuuden. Et ne oli joskus niinku ehkä 10 vuotta sitten niin oikeasti aika hyviäkin käyttää joskus. Harhautuksia ei tee tästä pelissä oikein yhtään mitään. Et se niinku tosi ajoittaa. Olisin, että nekin olisi ehkä vähän käytännöllisempiä. L2 pitää ehdottomasti huonontaa. Se tietenkin painaa täällä ballerina ympäri kenttää, niin se on kyllä vähän nihkeetä. Mutta joo, nyt mä otan täysfokuksen tähän peliin, koska tää on maalin peli. Mulla on kuitenkin isot panokset tässä, niin tää nyt on mennyt ihan höpötelles. Nyt tää 3 tässä näin. Tässä ne itse sinne niin. Haageli. Mitä tää kaverit törmää? Mitä täällä tapahtuu? Kaverit törmää toisiinsa. Mä otan nyt aikalisä. Mä en oo laittamassa. Siis 4. on fresh, mutta mä en oo laittamassa mun 4. näin. Siis 6 minuuttia ennen pelin loppuu kentälle. Mä en vaan tee sitä. En suostu. Niin voi tää liian helposti maalle. Siis puolustus on liian vaikeeta. Tai maaliteko liian helppoa, mitä se nyt ottaa. Älä mee, hyvä. Noniin, sit mennään. Nyt vois ratkaista tän peli. Tänään vaan lakamme. Ai että kun oli takis auki. Ei voi tulla, hyvä lakombe. Mä nostan nyt pakilla. Tää on vähän riski kyllä tässä vaiheessa peliä. Meneekö? Ei vitsi toi Chara tulee. Näki heti, että menetän kiekko. 3 minuuttia kellossa. Hieno lakombe. Okei, kakkosketju. Nyt mä otan muuten ton kaikki pelin pois. Otetaanko trappiin? Onko se turha tässä vaiheessa? Mun puolustus on ollut kyllä aika hyvä. Mennään karvauksella vaan. Ei, se on isoin riski, mitä sä voit tehdä, että lähdet peruttelemaan liikaa johos. Herran jumala, kun on tasoitus lähellä. Hieno Gordy. Neitsas. Ei voi olla totta. Käsittämätön torjunta. No niin, sit voidaan pitää kiekkoa jo. Neitsas. Ei oo totta! Ei jumalauta! Noniin, justiin joo. Okei, mitä mä... Tuo äijä väärään suuntaan. Viiva kiiva. Hyvä. Sitten pitää saada kiekko pois alueelta vaan, niin me ollaan voitettu tää peli. Ei voi olla totta! Okei, meinasin sulaa tän peli. Oi vitsi, mun sydän pomppas suuhun. Mä syötin kaveri. Miten toi rystypassi lähti noin hiljaa? Noniin, ei jouduta benchihypylle ainakaan. Terve. 1 peli jäljellä vielä. 1 peli. 15 on niinku se. Tää on niinku semmonen, että tähän voi jo olla ihan niinku. Tää on jo ihan jees. 16 olisi vielä enemmän jees. Mä sanoin, että 15, niin se olisi semmonen. Varmaan ennen champseen, niin jos 1-7. Kouluarvosanoja pitäisi antaa, niin tää olisi semmonen 7. Tää 15. Mitä mä niinku ite luokittelen. Sitten 16 olisi jo lähempänä 8. En mä tiedä vittiks mä ihankaan. On se ainakin 7,5. Selvisit, jep. No niin, katsotaan mitä jengi laittoi. Meni niin fokuksessa toi. Kysyin siitä NRistä. Tää on liian epärealistinen. Niin, no NRihan on ollut aina tietyllä tapaa epärealistinen. Mutta tässä on pari juttua. Hei nyt muuten. Nyt joi äkki. Herra jumala. Mitä tää on tapahtunut? Mä oon laittanut sähköpöytää ylös, niin täällä on kone roikkuu puoliksi ilmassa. Ei jumalauta. Johdot vetänyt tän oikeesti ton pöydän mukana tossa noin.
Huhhuh. Niin, mutta tää on kas videopeli, että tää tulee aina ole tietyllä tavalla epärealistinen. Mä oon siis samaa mieltä, että tietyissä asioissa totta kai pitäisi olla realistisempi, mutta tää peli ei voikaan olla liian realistinen, koska mä oon sanonut tän ennenkin. Tää on ollut hot take monelle, mutta pelit kestää tässä niin paljon, ne kestää vajaan erän verran. Tässä on pakko olla jotain eri juttuja kuin oikeassa lätkässä. Se on pakko olla vähän nopeampaa, vähän arcademaisempaa. Niin kuin tietyllä tapaa. Alright, mitäs tänne on tullut? Metat pilaa koko huti. Siis se on ihan faktaa, että kun te pelaatte NRiä 2 ekaa päivää, niin sehän on niinku parasta paskaa oikeasti ikinä, tai NRiä, koska kukaan ei osaa pelata tätä peliä. Kaikki pelaa niinku fiiliksellä. Silleen niinku oikeasti tulee vaan pelaamaan. Ja sit kun sä opit mitkä toimii, niin sit jengi rupee toistamaan niitä samoja juttuja. Toi on 100% se syy, miksi NR tuntuu aina hauskimmalta alussa. Ei niinku mitään, siinä ei mitään muuta syytä. Ja totta kai semmonen uutuuden viehätys. Tää on ollut kyllä erikoinen live. Vähemmän random pomppuja. No joo, jatkoajalla ei veskarin patjat olisi leijuisi ilmassa, niin se olisi kyllä jo ihan kiva. Kuka vie futiksi MM-kisat? Portugali. Mun isä otti ohjaimen multa, kun kiroilin liikaa, kun pelasi NRiä. Isä on asialla. Omasta mielestä paljon parempi meta. Valitat vaan metasta, kun ei ole sitä, mihin olet tottunut. No, eipä se... En nyt sanois. Mä voitin NR 2.3. Siis mä olin MM2 ja se oli mun mielestä niinku... Se oli varmaan niinku huonoin peli, mitä mä oon pelannut 1v1. Mä oon edelleen sitä mieltä. NR 2.3 oli ihan kauhea. Et ei se... Niin ehkä se mun menestykselle ei ole mitään merkitystä sille metalle, mutta... En mä vaan mä en nautin noista vihreistä oneista, noista nollakulmista. Mä ei jotenkin, ei ole lähtenyt. Mut voito, ehkä oot oikeassa. Franchise-moden pitäisi tulla semmonen maajoukko GM-mode, että esim. Valitsisi pelaajat vaikka MM-kisoihin tai tällaista. Pitäisi tappeluiden uudistua. Tuo on tosi paljon kommentteja. Tuli just live, nostaako Aho kannua? No toivotaan, että nostaa. Mä kyllä luulen edelleen oikeasti, että Vegas voittaa, mutta toivotaan. Ootko pelannut online-pelejä paljon? Ootko huomannut eroja sille, että jossain eräs osuu kaikkia ja esimerkiksi sulla ei onnistu mikään? Onhan noit menee puolelle toiselle. Vituksi! Älä viitti! No niin, menee. No, hei. Olkaa täällä 20 minuutin päästä, niin menee pelipaita. Ei jumalauta. No niin, ei mitään. Sitten taistella. Mä sanoisin varmaan aika... Mä en tiedä, mutta tää oli viime NRissä SM2. Oliko? Että en tiedä millainen joukko ja odotetaan aika kovaa. Nyt tulee kova testi. Noniin. Mut me lähdetään totta kai lähdetään voittaa. Ei lähdetä yhtään peruuttelemaan. Me laitetaan kiekko uuniin. Ja sieltä. Lätty takis. Hyvä haku. Ui vitsi kun Kopitar olisi päässyt siihen. Nyt nähdään sitten tää NRin tää meta. Joo, kiekko on maalissa. Oi. Ei saakeli. Toimiko vaihtokikka vielä? Joo, toimii siinä toisessa erässä. Noniin. 1-0. Eka maali ei meinaa mitä. Hienoa. Noniin, ja mennään. Neitchas. Ei vitsi. Pitää saada Neitchasia käytettyä hyväksi. Hienoa. Se on tiivis. Tiivis paketti. Wow. Olisiko kolmosketju? Jes. Maltti vaan. Lähdetään rakentaa. Mitä lähtee tolla? Tää on meikä. Nyt peli haltu. Tässä vähän päästä hyökkäysalueella. Nyt vaan omissa tätä kikeä. Se oli hyvä avaus. Noin, sit Hanna. Vähän riski, mutta pitää ottaa.
Nyt se saa kiekkoa liikkeelle. Otas tuohon ykkösketju. Noniin, nyt on Taves läpi. Come on Taves, hanava. Kiekko on häkissä. Tossa oli, mä olin sanomassa, tossa on iso, siis jos kaveri saisi sen pelaajalle yhdenkin tommosen, se olisi 100/100 puhtaassa läpärissä. Mut mun 94 Tavesi vaan otetaan kiinni. Mutta onneksi se meni jostain perseestä sisään. No niin, tullaan vielä. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Taistellaan tää olisi kyllä aika leipä, niin voittaa kyllä. Miten meni Street Hockey Tour? Jerse, iso kiitos 2 eurosta. Jätetään video. En spoilaa nyt mitään, jos ootko haluaa mennä videoon. Joo, ensi viikolla tulee videomatskuu sitten. Hieno. Ei, miten toi syöttö menee? Perkele. Ei oo pitkä onneksi. Hieno. Hyvä haaste. Ja Jonathan Taves on tullut pelaamaan. Nyt meidän pitää antaa neloskentälle vaihto. Come on nelonen nyttee. Riippakivi on ollut koko champsit, mutta nyt pitää suorittaa. Nyt tarvitaan neloskentätkin näyttöön. Kutia vaan. Just näin. Ja me ollaan Tuomo Ruutu. Onko nälkäinen? Ei. Hieno. Pidetään vaan. Ei anneta easy. Tuleeko tänään unelma? Ei tuu. On menossa Helsinkiästä myöhemmin lennä Montrealiin. Noni, millainen reissu? Ihan loma vaan. Hyvä reissua sinne. Hieno. Ei mene. No joo, sit jos menee tommosia maaleja, niin sit on kyllä... Voi. Ei mitään. Olisiko luistimet jalkaa seuraavat rangaistukset? Tää on vikapeli jo. Luikkarit jalkaa. Ai luikkarit jolla sänäriin. Ihan pakkopakilla. Tuli lukulasit vihulla. Ei haittaa, tullaan vielä. Ja herkkää. Hyvä oli. Vähän lähti huonosta asennosta vaan toi. Hienoa. Olisiko ykkösketju? Hieno Nazar. Hyvä on. Mihin se vetää? Burger on ihan täysin. Viva vaan. Näin. Ja kike liikkeelle. Come on, Tavesi. Vitsi toi ärsyttävät toi pelaaja. Siis Tavesi on menossa niinku maalin taakse ja sit se jää afkaassien kulmalle. Vähän tarvis niinku visioa tuolle botille tässä noin. Mut yllättävää, siis hyvin ollaan oltu pelissä mukana. Vanasar. Olisiko kakkosketju? Ja Weberille. Siis noi rystysyötät, siis ei jumalauta. Ihan samanlainen kävi muuten viime pelissä siinä lopussa. Weber auki ja sit mä lataan vielä rystyy pitkään, mutta sit se lähtee niinku hitaasti. Jos pitäis melkein laittaa lätty niinku kämmenen laitaa eikä lähteä rystyyn. Rystyy syöttää. Voi. Tässä on kiva kuunnella liveä ja kalasta. Onks tullut kalaa? Ai. Noniin. 2-0 perässä. Posin kautta. Näistä ollaan tultu näistä Championsissa ennenkin. Joka nyt on vähän eri tason vihu, mutta kuitenkin. Hyvä on. Mut siis niinku pelillisesti pysyttiin ihan ok messissä. Kyllä vihu hallitsi siltä. On tullut kuha. Kamo. Kuha on aina kiva. Minun mielestä olisi hienoa saada Kinnonin paita, koska Kinnon on komea ja hyvä pelaaja. Nousee. Kamo. Tarvitaan seuraava maali. Seuraavaa ei saa kyllä antaa vihulle. Hei, tää on mun viimeinen vuoden huttipeli, sekin vielä. Nyt niinku... Nyt mennään.
Otetaan kaikki tänne jäälle. Se tulee sen näköisellä balleriinalla, että hieno, hyvä avaus. Tohon kun kato Tavesille takaisin. Se on hieno. Yeah! Vanhan liiton lätty keskellä ja takatkulma. Noita ei opeteta enää nykynuorisolla. Huhhuh. Ai että mikä maali. Ja Jonathan Taves. Onko kenkälaatikko? Siinä oli fiiliksen haettu. Olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Olipa komea pönttö jotenkin. Ai että. Noniin. Lisää vaan. Menee Jazz. Oh, siitä kos päässyt. Nyt mä annan liikaa tilaa. Joo, ei saa peruutella noin paljon. Pitää vaan olla agrebi viivan päällä. Toi Hagel ei saa kyllä pidettyä toi kiekko. Toi on huono tossa Hagelissa. Maria. Pikku seivi sieltä. Oliko meikä katulätkäs? Ei kai. Mitä täällä dissataan Matthewsin chatista? Terve. Ylttiä sitten siinä. Hyvä Nazar. Hana. Ohoho. Ui että oli hieno peli. Hienoa! Me ollaan tässä pelissä mukana. Ihan sama vaikka viime vuoden SM2 jolla tykkiäkin vastassa. Me ollaan parempia, me ollaan vahvempia. Me halutaan tätä enemmän. Tullaan. Big boys need to be big boys. On se Ansei Kopitar. No niin, hyvä flow päällä, come on. Ja seuraava vaihto, kolmoskenttä. Puita uuni. Ja no. Herttele. Viivan kautta. Ja me vedetään nyt. Me otetaan riskiä, me vedetään viivasta. Jokipakka. Miten Jokipakkakin on noin nopea? Hyvä puolustus. Ei voi tulla! Mitä helvettiä? Okei. Itse asiassa mä en tiedä millainen jengi vihulla. Siellä on 91 Jokipakka. Ei muuten välttis oo edes niin paljon parempi jengi kuin mulla. Meidän pitää katsoa toi joukkue. Tuntuu kyllä, että on niinku jotenkin yllättävän hyvin pysynyt messissä. Eiks toi kiva pelaa seisalta? Siis ei mitään. Ei itse asiassa ollut mitään ongelmaa, kun tähän tottuu alkuun. Mä sitä jossain tapahtumista tullut ennenkin pelattua seisaltaa. Alright. Kaveri tekee. Me tehdään seuraava. Se on fakta, että kukaan ei pysty puolustamaan tässä pelissä. Mitä tuo Caprisonkin? No älä nyt viitti. Herran jumala millä pompulla. Oho, 97 perkele. Ai. Jokipakka liiga hitain pakki. No ei kyllä äsken näyttänyt siltä. Tuli muuten aivan pikku jalalla. Just päästiin 2 maalin takaa tasoihin ja nyt ollaan samassa sitten. Ja me tullaan lisää. Meillä on hyvä energia nyt kuitenkin. Hyvä kyllä. Ai että kun menee ohi. Hei, Sögaard nyt malttia sinne. Kato, hyvä esto Sögaardilla. Se on muuten loistava. No mitä Carbonao, et sä nyt mene paitsi. Kakkosketju tarvii. Kuin hyvin toi sun huoneen ääni on eristetty? Mietin vaan noit sun huutoja. Mä asutaan tällä hetkellä siis omakotitalossa. Siis kun omakotitalossa vuokralla, niin täällä ei siis ei oo naapureita. Niin moni sanoi niissä kisastudiossakin samasta, niin ei mitään niinku hätää. Että tietenkin perhe kuulee, mutta muualle ei kuule. Mun pelihuone on vielä eri kerroksessa, mistä niinku tyypit hengailee. Aika rauhassa saa huutaa, sanotaan näin. Okei, mihin se menee? Kato, me ollaan ekana täällä.
Okei, nyt mä jäädyin jotenkin ihan täysin. Hyvä Jose. Tosta olisi pitänyt kyllä saada maalipaikka. Mä tiedän, pitää mä jäädä tai niinku ihmettele ton. Hyvä Josi. Bravo. Hyvä Josi. Kato, tulee kiekon kanssa. On se. Olisiko nyt se Matthews one timer? Se on pari kertaa hakenut näistä myllyistä tänne vasemmalle. Omiin. No mä just vain pelaaja. Noniin, nyt mä yksin tällä jotain viittää jää vastaan. Mitäs teet? Vaihon pelaaja ja menetin kiekon. Ikävä tunnelma. Kattooko Oona sun livejä? Ei se oo kattonut alkusuhteen jälkeen kyllä. Kai se välillä käy kurkkimassa. No niin, 3 maalia perässä. Perkelee. Oli taas paha virhe. Pitäis venaa, että saa sen kiekon haltuun, kun rupeaa vaihtaa kenttiä. 1 vastaan 5 tuolla oman maalin edessä. Ei saakeli. Muuvikki menee väärinpäin. Oli hyvä pöhinä tuohon kakkosella alkuun. Nyt vähän momentum kyllä kuoli. Ei mitään. Maaleihän me pystytään tekemään. Se on ihan varma. Se kysymys on vaan siitä, että jos päästään 3 maalia per erä omiin. Se on vähän ikävä. Alright. Perkele. Hyvä ero alku, huono sen jälkeen. Mua kiinnostaa nyt tää vihun jengi. Tää ei oo kyllä, siis tää on paljon huonompi mitä niinku moni jengi, ketä vastaan pelannut. Kyllähän täällä silti nyt 97 ja 96 on. Mikä toi 91 Jokipakka on? 98, no okei, no onhan tää nyt, come on hei. No joo, kyllä, onhan täällä nyt äijä. Mut tässä pelissä ihan nyt niinku 2 pelin perusteella. En tiedä Veduksin tasoa tällä hetkellä, en tiedä. Mutta jos Suomen parhaimmista taso on niinku about tämmöstä, niin sit tuntuu, että pystyis kyllä niinku, jos pelataan vaikka Versusta, niin pystyis varmaan yllättävän hyvinkin olemaan mukana. Noniin, Hanava. No, ja mehän tullaan tää peli vielä. Eikö niin? Vuoden vika huttipeli. Pidetään se Nathan McKinnon siellä kokoelmassa. No. Kiire. Nyt on pakis. Hieno save. Tämä on söikä. Olisiko ykkösketju? Noniin, Hanava. Minne? Oh no. Ei haittaa. Kopitar menee. Puutti tulee kyllä sieltä. Pakko siirtää puolta. Ja Nasar. Ei vaan, ei. Toi Nasar on nopea, mutta se ei kyllä se on huono nois, kun se pääsee vetopaikkaan. Sillä ei oo mitään nopea vetoa X-Factoria, se ei oo kauhean hyvä toi veto. Toi on kyllä ahistava maali. Aika vähän mulla on tolle tehty näissä Samseissa, mutta toi tulee aina mulle yllätyksen, kun edes kokeillaan. Hieno. Nice. Ai että mikä maali. Auston Matthews, back in business. Noniin. Back in business. Jos kaverilla tekee 91 Jokipakka, niin meillä on 91 Matthews. Come on. Hieno, se oli hieno. Se oli yksi Champsin hienompi syöttökuvia. Noniin. Ja onko Matthews, nouseeko esiin tärkeällä hetkellä? No ei kun Herttelille, please! Oi! No niin, en mä kerkeen näihin enää. Siis voi jumalautaa. Kun se meni siihen Herttelille siihen toiseen aaltoon. Miksi se piti hakea sinne pakille? Ei. Siis siis aina kun saat momentumia tässä pelissä, niin sit on viety vattoa alta niinku saman tien. Käsittämätöntä meininkiä. Hienoa. Kutia vaan. Hischer. Tuomo Ruutu tuo meidät peliin mukaan. Älä nyt kaadu Ruutu, kun taistele. Viimeinen erä, viimeinen Champsi-peli. Oi vitsi. Mä menen tän jälkeen kattoo ne tilastot koko Champseista. Paljon mulla on tehtyä malleja ja päästöjä malleja per peli. Niin onks veikkauksia? Hienoa.
Mä luulen, että niinku tehdyt maalit on varmaan jotain 5,5 ja päästetyt on niinku 4. Mut suurin osa peleistä voitettu, niin ollaan me nyt päästetty niinku ihan käsittämätön määrä näitä byyrejä kyllä. Mut on ollut viihdyttävää hokea. Ja mulla on ollut kyllä hauskaa, yllättävän hauskaa. Mä ajattelin, että nää olis paljon ahistavammat nää pelit. Noniin. Vitsi kun mulla tulee noin pakeenot virheitä. Sitten kun mä saan sitä, mä en saa ikinä kiinni enää. Onneksi kaveri hassas. Hienoa. Alright. Neitsäs. 4 minuuttia. Kamo, taistella loppuun asti mennään. Saadaan vielä kavennus tähän, niin kaikki on mahdollista. Everything is possible. Anything is possible, boys. Kakkosketju. Noin. Olisiko Haagelilla? Kamo Haagel nyt. Haagel hanaa vaan. Vitsi kun toi Haagel ei tee näistä paikoista. Sillä olisi tasan se yksi peli näistä Champsissa, missä laittoi sisään. Ethän sä laita tolppaan. Ethän sä laita tolppaan. Siitä olisi pitänyt laittaa. Perkelee. Se oli viimeinen chance. Hieno. Ja lätty. Siis mä oon tehnyt ihan törkeä hienoja maaleja tässä pelissä. Siis ihan oikeesti. Tuntuu, siis on kyllä pelin taso mennyt eteenpäin koko Champsi. Vielä vois olla. 2 maalia ollaan perässä. Kyllä minuutti. Noniin, kamo, tullaan vielä. Mut huomaatteko te eron, mitä mä teen maalin verrattuna vihuihin? Se on helpon näköistä vaan luistella tuolta. Siis ei jumalauta. Oho. No. No niin, no nyt ei kyllä enää. Nyt loppuu munkin optimismi. 5-8. No puolustuksen kanssa on tekemistä. Ei vaan niinku. Liikaa maaleja joo. Joo, nyt kyllä McKinnonin paita menee jakoon. Mun pitää keksiä muuten, mitä mä laitan sen teille. Laitais joku pelaaja-arvauksen vai mietitään joku pelaaja. Kuka vois olla? Joo, okei, mulla on pelaaja. I have a player. Noniin. Katsotaan toi giveaway sitten tän jälkeen. Tehän nää outrot ja kaikki tähän. Minä? Ei auta. Mä laitan semmosen pelipaita-arvauksen tonne chattiin ja sit se automaattisesti ottaa voittajan sieltä. Siihenkö loppuu mun tarina Champsissa. Mut hei, eka mietteet. 15-5 rekordi. Mitä mieltä chatti oli tästä? Niin se verrattuna siihen, mitä te odotitte. Tää oli nyt loppujen lopuksi 5. No tää oli semmonen 7, mitä mä sanoin aiemmin. Tää on se perus. Mun mielestä tää on se aika... Niin. Tää on se perus. Meillä oli voitettavia pelejä. Meillä oli pelejä, missä meillä ei ollut niin paljon jakoa. Tää oli yksi semmonen ja sit se pari peliä sitten oli yksi. Jos ihan kaikki olisi mennyt niinku elokuvissa, ne 2 jatkoaikahäviä olisi käytynyt voitoiksi, niin sitä se 18 olisi ollut mahdollinen, mutta näillä tällä kertaa. Paljon tultiin takaa ohi. Ihan jees. Ihan jees. Miettii silloin, mikä se Champsi oli, missä mä voitin 13 peliä vuoden alussa paljon paremmalla jengillä. Ja silloin mä pelasinkin enemmän, missä tuli se Marnerin paita siihen 24H live. Mut ihan ok. Katsotaan nyt vielä. Mä katon nyt täältä palkinnoista, että näkyykö täältä noin maali per peli ja päästetyt maalit per peli. Siis ne on varmaan oikeasti aika huvittavia jopa. Eli HUT-mestarit kokonaisuus. Tässä oli muuten kaikki vuoden Champsi-pelit. 79 peliä. Ei ihan liikaa tullut Champseja pelattua. Nämä oli 4. Champit.
60 voittoa sitten tällä kaudella 15,5. Eli toi oli mun keskiarvo. Siis toi oli mun keskiarvo tänä vuonna. Veduksilla näköjään 3 häviöä. Okei, eli Veduksilla oli hävinnyt jonkun verran. Jonkun verran matseja. Oletin nyt vähän vähemmän. Niin kertoo Champsista, että onkin tasolla ei hävinnyt täällä 3 peliä. Onko mistä mä nyt näen ne? Täältä pitäisi nähdä jostain ne maali per peliä. Nää. Mistä mä näen ne? Eiks niitä näe enää? Ennen ne näki. Onpa muuten tyhmää, jos ei näy. Joo, ei näy. Hei, haloo nyt. Jengi haluu katsoa tilastoja. No, ei mitään. Ai paina R3, niin näet. Okei. Kun kiinnostais kyllä isosti vähän tilastoja katsoa. R3. No niin täällä. Nyt oikeesti äijät. Kibe 18 voittoa. Meidän katulätkä. Perkele! Ai, Jerttoni, iso kiitos 1 eurosta. Kamo. Kibel 18 voittoa. No niin, täällä ollaan 15 voittoa. Ei näy tästäkään. Laajennetut tilastot. Ei nää toimi. Ei kun tää, no niin, nyt näkyy, yes. Eli tehdyt maalit per peli. Onks mä täällä kärjessä? Missä mä oon? Tossa. 5,4 maalia per peli. Täällä on jotkut tehnyt 7 maalia, terve. Mut 5,4 maalia, ainakin paperilla tuntuu ihan hyvältä. Pikkarilla oli 15-0 ja sillä on 5,5. Mut päästetyt maalit. Mulla on eniten päästettyjä maaleja top 100. Chatti, mulla on eniten. Mitä helvettiä? 4,2. Siis kirjaimellisesti huonoin puolustus koko top 100. Ei Jeesus, ei voi olla huonoin. Okei. Noniin, ei tarvii varmaan miettiä, miksi hävittiin pelejä sitten. Huonoin koko top 100. Siis mitä? Mitä? Älä viitti. No siihen nähdä 15 voittoa on kyllä lottovoitto. Miten voi olla huonoin? Siis ei vitsi. Totta kai vähän menee pelaajien piikkiin. Vähän, mutta siis ihan ei nyt saisi olla Kyllä tää nyt on tarpeeksi hyvä pakisto, että me 4 maalia omiin per peli. Sun koira vihaa mua. Okei. No joo. Ei siinä. Toi on vähän ikävä. No niin, mutta mä laitan arvona pystyyn. Ei voi olla huonoin maali oikeesti. Koko top 100. Siis ihan selkeästi vielä. Joo, tohon on hyvä lopettaa. Ensi vuonna paremmin sitten. Alright, mä laitan teille tän. Mä kerron nyt, miten tää toimii. Eli nyt hei. Nyt chatti, nyt iso. Vuoden vika huttilive tähän kesäkuun alkuun. Tää on hyvä. Niin tää lähtee jollekin. Otetaan se pois tästä henkarista. Nathan McKinnonin Colorado Reverse Retro paita. Mä oon ite ostanut tän New Yorkista vuonna 2022. Tää on yksi hienoimpia paitoja, mitä on mennyt giveawayhin. Se Barkovin kanssa, niin tää on ihan autenttinen Reverse Retro Colorado. Tällä mennään. Alright, ja miten te voitatte tän on se, älkää vielä laittako, mutta miten te voitatte tän on se, että te arvaatte pelaajan chattiin, joka mulla on mielessä. Alright, ja mä kirjoitan sen kohta tohon, ja mä sanon sit, kun te voitte ruveta veikkaamaan. Ja se nimi pitää olla kirjoitettu oikein, niin kuin etu- ja sukunimi. Niitä on ollut, että joku kirjoitusvirhe ollut, niin se ei ota sitä. Täällä on automaattibotti, joka niinku triggerää sitten, kun te kirjoitatte sen etu- ja sukunimen. Niin mä laitan täältä tosta. Noin. Saako pehmolelun mukaan? Tulisko? Laitetaanko pehmolelun mukaan? Kyllä mä voin jotain heittää. Meillä on, joo, pehmolelun mukana. Alright. Noniin, eli arvatkaa pelaaja chattiin NYT nyt. Yes. Nyt on giveaway alkanut. Eli se, kuka arvaa pelaajan, kuka mulla on mielessä, voittaa Nathan McKinnonin pelipaidan. Alright. Nathan McKinnonin pelipaidan. Ja ei oo mikään helppo. Täällä mennään. Täällä se komea. Tää on aika hieno paita. Väärä nimi vaan selässä. Niin kuin mä sanoin, niin mua ei McKinnon ole ihan sytyttänyt. Mä tuon tämän vinkkejä jossain vaiheessa, koska toi oli tää on vähän vaikeampi. Sen mä sanon. Joo, ei oo tullut vielä. Olisiko ensimmäisen? Mä tykkään niin Jordan Martinuk, loistava haku. Niin just miettikää niin boksin ulkopuolelta nyt. Tää ei oo mikään Conor McDavid. Siinä on ehkä mun ensimmäinen vinkki. Boksin ulkopuolelta nyt miettikää.
Ja nyt on ihan hyviä arvauksia ollut, mutta ei ole kukaan ei ole osunut. Arto Laatikainen. Joo. Noniin. Okei. Ensimmäinen iso vinkki. Kukaan ei ole saanut. Tää on Jaakko Parkkali. Tää on jo lopettanut jääkiekkoilija. Ei pelaa enää tällä hetkellä. Lopettanut jääkiekkoilija. Alright. Ja tää on vaikea. Lionel Messi. Onks toi teidän arvaukset, että saatte Nathan McKinnonin pelipaita? Ja kattokaa vähän, mitä jengi laittaa. Jos te laittaa saman, mitä joku on laittanut, niin se ei ole se. Ei ole vieläkään. Mä sanon nyt tämmösen, että Gordie Howe on lähimpänä sitä, mitä nyt on tullut. Ei ole niin vanha, mutta kuitenkin. Jos mä kerron vikan vinkin, niin te saatte aika nopeasti, mä luulen. Jos teillä oli yhtään fokusta. Tää on tosi vaikea. Bernie Parent oli kyllä aivan sairas haku. Edelleen etitään pelaajaa. Eli kirjoitatte pelaajan etusukunimen chattiin, mitä luulette. Että pelaajan kyseessä, niin voitatte pelipaidan. 1 oli tosi lähellä. Noniin, viimeinen vinkki. Nyt se tulee. Ootteko te valmiita? Musta tuntuu, että voisitte saada tämän kyllä. Okei. Tän takia teidän pitää katsoa näissä liveissä, mitä tuolla kentällä tapahtuu. Tää pelaaja oli äskeisen HUT-vastustajan HUT-joukkueessa. Alright, siitä mulla tuli se mieleen. Noin, siellä on Shokki Jamal, Uwe Krupp. Uwe Krupp laittoi rystyllä kiekon pussiin. Noniin, siinä se on, onnittelut. Siinä lähti Nathan McKinnonin pelipaita. Ai että, ihan, Uwe Krupp oli hyvä, nyt oli jengillä vaikeata. Näinhän nää pitää ollakin, ei saa tulla helpolla. Ihan paskatapa arpa, ei tää on just hyvä. Tää on paljon kivempi kuin se, että se menee vaan randomille. Näinhän se just kuuluu ollakin, vähän niinku skill-gappia tähän näin. Ei onneksi tarvinnut McKinnonin paitaa voittaa. Uwe Krupphan se siellä. Adam Footkin oli hyvä haku kyllä. Se oli toinen, joka mulla oli mielessä. Mä itse asiassa mietin, että laitanko mä Kruppin tai Footin. Footin olisi mennyt kyllä aika paljon. Joku laittoi Footin yllättävän aikaisinkin. Noniin. Yes sir. Ville Nieminen, Uwe Häfferkrupp. Mut se on oikeasti näissä giveaways, niin en mä nyt ilmaiseksi tommoista en mä mitään Antto Lundelia laita. Kyllä niitäkin giveawayt on ollut, missä mennään jollain. Ei se ole kiva, että on giveaway joku arvaa ekalla sekunnilla. Et yleisesti näissä giveaways mä niinku sanoisin teille, kun näitä tulee jatkossakin todennäköisesti tai tuleekin, niin vähän boksi ulkopuolella haettaa. Mr. Beginning. Olin sanomassa Vesa Toskala. Se olisi ollut hyvä. Paljon pitää maksaa, että saa raskin paida. Joitain paitoja ei vaan oo myynnissä. McKinnon nyt oli, en mä tiedä, vähän ehkä, vähän on sydän niinku laskenut. Ei, silloin mä tykkäsin mä ostin tämän pelipaidan sen takia, koska mä olin just 2 kuukautta aikaisemmin, kun mä olin siellä Nykissä. Nyt oikeasti äijät. Joka ikinä äijä nyt! Perkele! Come on Arviks, iso kiitos eurosta. Niin mä olin just silloin pari kuukautta ennen niin ollut Suomessa katsoa sitä, kun McKinnon oli Suomessa Columbusta vastaan. Ja silloin McKinnon se oli paras pelaaja, joka mä oon nähnyt livenä, niin sit mä ajattelin, että pitää varmaan ostaa se paita. Seuraavaksi Matthews Keheksynen. Siis se pitäisi olla joku, että häviää kaikki 20 peliä. Ei, kun tää on rakas. Mulla on tullut kyllä uusi Matthews-paitakin, mutta nimmareita ei oo. Okei, mut hei. Oisko se siinä? Joo, Shokki Jamal sanoi ekana. Niin sano. Hei, Jamali, ota Discordista tai IG:ssä yhteyttä. Jompikumpi käy. Niin ollaan siellä koodeissa ja. Laita vaikka kuvakaappaus tuosta sun YouTube-tilistä, niin mä tiedän, että on sama herra kyseessä, että joku yrität tulla varastaa McKinnonin pelipaitaa. Niitäkin on ollut. Perkele. Ei. Suomalaiset on rehtiä kansaa, kukaan ei yritä tulla varastaa. Mistä ostit sen Nylin paidan? Se oli ihan NHL-shopista. Pitäisi tulla maanantaina. On yrittänyt tulla varastaa jo noita. On tullut elleenkin. Tee unelmajakso enemmän niitä painoharjoitteluklippejä. Haluatko senkin nähdä niitä? No joo, vois välillä. Enemmän mä käytän niinku siirtyminä niitä tai semmosia nopeina. Mut hei, kiitos näitä champseista. 15-5. Joku sanoo, että voi olla huono, joku sanoo, että ihan hyvä. Mun mielestä semmonen keskinkertainen.
Hyvä. Olisi ehdottomasti voinut olla huonompikin. Mutta mä menen nyt kyllä niin kuin häpeämään tonne nurkkaan, että eniten päästettyjä maaleja koko top 100. 4,2 päästettyjä maaleja keskiarvo. Ei riitä. All right. Noniin, hei, mutta ei mitään. Ensi viikon keskiviikkona jatkuu livet. Se on viimeinen live, mun Espanjan reissu, se tulee olemaan hei, Franchise Mode, Euroopan Pohjoismaat, let's go. Ja sitten eiköhän hutit jatkuu ensi vuonna, ja kertokaa ihmeessä, jos te tykkäätte näistä. Huttilivet on silleen kivoa, että nämä vähän pidempiä, tietyllä tavalla rennompia, mutta tietyllä tavalla ei. Näin, mutta hei, mä oon höpötellyt tarpeeksi. Hyvää sunnuntaita kaikille. Nähdään ensi viikolla. Kiitti ja